Tampereen yliopiston lääketieteen ja terveysteknologian tiedekunnan nimeämänä kustoksena julistan lääketieteen lisensiaatti Riikka-Liisa Vuorisen väitöstilaisuuden alkaneeksi. Ilahduttavaa nähdä, että teitä on näinkin monta paikalla huolimatta näistä COVID-19-tilanteen aiheuttamista rajoituksista. Olen iloinen, että pystyimme pitämään tämän väitöstilaisuuden normaalisti eikä tarvinnut mihinkään poikkeusjärjestelyihin siirtyä. Mutta tämä kyllä striimataan, että tätä pystyy etänäkin seuraamaan, ettei ainoastaan me läsnäolijat pysty. Meidän aiheemme tänään on hyvin ajankohtainen yleisestikin yhteiskunnassa, eli raha. Puhumme rahasta ja syövän hoidosta tänään. Ja meillä väittelijänä on Riikka-Liisa Vuorinen, joka on tullut ylioppilaaksi tasan 20 vuotta sitten Sammon lukiosta. Mutta hän on Turun yliopiston kasvatti, niin kuin me kaikki osianosaiset itse asiassa. Ja on valmistunut lääketieteen lisensiaatiksi 10 vuotta sitten, eli 2010. Ja hän sai naistentautien synnytysten erikoislääkärin oikeudet huhtikuussa 2018. Ja hän toimii tällä hetkellä Tampereen yliopiston synnytys- ja naistentautiopin kliinisenä opettajana. Vastaväittäjäksi meillä on ollut ilo saada dosentti Johanna Hynninen Turusta. Huomasin, että hänkin on tietyllä lailla liittyy myös tänne Pirkanmaalle, että hän on ylioppilaaksi tullut tuosta ihan naapurista, eli Valkeakoskelta. Ja hän on sekä naistentautien ja synnytysten että gynekologisen onkologian erikoislääkäri ja toimii näissä tehtävissä Turun yliopistollisessa sairaalassa. Ja hänen tieteellinen fokuksensa on munasarjasyöpä ja erityisesti PET-CT:n käyttö munasarjasyövän eri indikaatioissa. Ja odotamme nyt tietysti erittäin mielenkiintoista keskustelua tästä tärkeästä aiheesta. Ja olkaa hyvä. Me siirrymme tuonne seuraamaan tätä. Arvoisat kuulijat, ajattelisin niin, että johdatellessani teidät väitöstutkimukseni pariin on hyvä palata alkuun ja nimenomaan aivan alkuun. Kaikki alkoi pienestä temperamenttisesta tytöstä, josta ei koskaan pitänyt tulla lääkäriä. Lieneekö vastustuksen taustalla ollut lievä sukupaine? Vai vain epäusko omiin kykyihin ja toisaalta epäusko lääkärikoulun vaatimiin istumalihaksiin. Ehkä jossain kuitenkin kyti salattuja supervoimia. Onneksi elämä vie meitä ihmeellisiin suuntiin ja biologian pääsykokeisiin lukiessaan tämä silloin jo nuori nainen hoksasi ihmisen olevan kiinnostavampi asia kuin typen kiertokulku ympäristössä. Alitajunta pääsi vihdoin tuomaan tietoisuuteen sen, mikä oli kytenyt pinnan alla, mahdollisesti jo pidempään. Lääketieteellisen. Ai minä vai? No kuka muu muka? Ajatus tutkimuksesta lähti itämään jo lääketieteen lisensiaatin tutkinnon opiskeluaikana. Syventävä työ pohjasi suuntaan, josta myöhemmin rakentui koko väitöstutkimuskokonaisuus. Tämä tuolloin vielä nuori nainen ehti edesmenneen mummini sanoja lainaten yhtä ja toista ja monen moista muun muassa käydä publiikin puhujapöntössä juttelemassa kurssikavereille. Erikoisalavalinta oli selvä
jos synnytys- ja naistentautiopin kurssin synnytyssaliviikon jälkeen. Paras viikko lääkiksessä. Erikoistumiskoulutuksen rinnalla eteni väitöstutkimus, mikä onnistuttiin ihan virallisestikin rekisteröimään. Erikoislääkärikoulutus ehti vain tulla ensin valmiiksi. Samalla tuli koluttua tämä maa hieman ristiin rastiin. Turusta Tampereelle, Tampereelta Turkuun. Turusta käytiin kesätöistä muun muassa Uudessakaupungissa. Turusta lähdettiin Tampereen kautta Kuusamoon. Välipysähdys jälleen Tampereella, sieltä kohti Hämeenlinnaa, josta vihdoin takaisin Tampereelle. Ja kaiken tämän sekamelskan keskellä on monessakin kohdassa työuraa tehty myös Vammalassa. Ei muuta kuin katse eteen ja suupielet ylöspäin. Nyt ollaan tässä. Cost of cancer treatment, focus on robotic surgery and anti-angiogenic agents. Mitä tämä tarkoittaa? Syövänhoidon kustannukset rakentuvat monista tekijöistä syövänhoidon hoitopolun varrella. Kaikista näistä tekijöistä syntyy kustannuksia. Ammattilainen tekee diagnostiikan, toteutetaan hoito, joka suunnitellaan yleensä potilaalle yksilöllisesti huomioiden toki potilaan tauti, mutta myös potilaan kunto. Usein potilasta seurataan myös hoidon jälkeen. Potilaan hoito on kokonaisuus loppuun asti. Vaikka potilas ei ketjun varsinaista hintalappua näekään, näistä kaikista vaiheista syntyy laskua toki yhteiskunnalle. Robottiavusteisessa kirurgiassa puolestaan hyödynnetään tähystysleikkauksessa robottikonsolin tuomaa ergonomiaa, nivellettyjä instrumentteja ja tarkkaa työskentelyä. Robottiavusteisen kirurgian esiinmarssi on muuttanut jonkin verran syövän leikkaushoidon kustannusrakennetta. Aiemmissa tutkimuksissa robottikirurgian on todettu olevan kalliimpi kuin perinteinen tähystyskirurgia, mutta varsin samalla tasolla kustannuksiltaan avoimen leikkauksen kanssa. Näiden hintaerojen vuoksi robottiavusteinen kirurgia on käytössä gynekologian alalla, nimenomaan gynekologisessa onkologiassa, missä menetelmän hyödyt tulevat toki parhaiten esiin. Ei ole pystytty osoittamaan, että olisi kustannustehokasta käyttää menetelmää hyvänlaatuisten gynekologisten asioiden vuoksi tehtävissä leikkauksissa, ainakaan ilman perusteltua syytä. Angiogeneesi puolestaan tarkoittaa verisuonten uudismuodostusta, missä uusia verisuonia lähtee kasvamaan jo olemassa olevien verisuonten pinnalta. Syöpäkudoksessa on nopeasti lisääntyviä soluja, ja jotta nämä solut pysyvät hengissä, ne tarvitsevat ravintoa ja happea, kuten kaikki muutkin elimistön solut. Näiden ravinteiden ja hapen kuljetukseen tarvitaan puolestaan verisuonia, ja nopeasti jakautuva syöpäkudos on ominaisuuksiltaan sellainen, että se erittää tekijöitä, jotka lisäävät nimenomaan tätä verisuonten uudismuodostusta. Nämä tekijät, joita syöpäsolut erittävät, houkuttelevat läheisten verisuonten pinnalta kasvamaan näitä uusia haaroja nimenomaan kasvainkudoksen luokse ja kasvamaan kasvainkudoksen sisään. Verisuonten muodostuksella on toinenkin merkitys ravinteiden ja hapenkuljetuksen ohella. Verisuonimuodostus mahdollistaa taudin leviämisen. Bevacizumab, interferoni alfa ja sunitinib ovat muiden muassa näihin uudisverisuonten kasvua lisääviin tekijöihin vaikuttavia lääkkeitä, eli antiangiogeneettisiä. Bevacizumab tarttuu kasvainsolujen erittämään verisuonten kasvua lisäävään tekijään, joka tunnetaan paremmin nimellä Vascular Endothelial Growth Factor, eli VEGF. Näin kasvainsolun lähettämän viestin kulku estyy, ja sen myötä myös uudisverisuonten muodostus estyy. Interferoni alfa, jonka nimitys tulee englannin kielen sanasta interfere, on tunnettu jo 50-luvulta, ja nimenomaan
interferoni alfan laajemman tuotannon juuret ovat suomalaista alkuperää. Interferonilla on kyky muunnella immuunivastetta ja solujen jakautumista. Yksi oleellinen vaikutus kuitenkin syöpätautien hoidossa lääkkeellä on häiritä kasvaimesta tulevien verisuonten uudismuodostusta aiheuttavien tekijöiden viestintää. Sunitinibin vaikutus puolestaan perustuu tyrosiinikinaasin välittämän viestin estämiseen. Näitä tyrosiinikinaaseja on muun muassa verisuonten endoteelisolujen pinnalla, ja näihin tarttuvat syöpäsolujen erittämät viestimolekyylit. Sunitinibin ansiosta verisuonten kasvua kiihdyttävän tekijän, tuon aiemmin mainitsemani VEGF:n viesti, ei pääse perille. Kukin siis vaikuttaa hieman eri tavalla verisuonten uudismuodostuskaskaadissa. Miksi syövänhoidon kustannusten pitäisi kiinnostaa? Miksi näitä asioita pitää tutkia? Niin Suomessa kuin muualla maailmassakin on havaittu väestörakenteen ikääntymistä. Suomessa suuret sodanjälkeiset ikäluokat ovat tulleet eläkeikään. Prosentuaalisesti ikääntyneiden määrä siis lisääntyy suhteessa muuhun väestöön. Pelkästään vuoden 2000 ja 2019 Suomen ikärakennetta kuvaavien väestöpyramidien välillä on jo selkeä ero nähtävissä, missä toisaalta nähdään myös uutisotsikoissakin ollut syntyvyyden lasku. Samaan aikaan elinajan odote on selkeästi kasvanut, vaikkapa katsottuna omasta syntymävuodestani 1981 vuoteen 2016. Sama ilmiö väestörakenteen kehityksessä on havaittavissa muuallakin, esimerkiksi EU-maissa. 2018 noin viidennes Euroopan unionin väestöstä oli iältään 65-vuotiaita tai sitä vanhempia, noin 20%. On myös arvioitu, että vuoteen 2100 mennessä 80-vuotiaiden ja sitä vanhempien osuus mahdollisesti jopa kaksinkertaistuu ja kattaa jopa lähes 15% koko väestöstä. Oikeassa kuvassa nähdään vastaava väestöpyramidin muutos kuin Suomen kohdalla. Läpinäkyvät palkit kuvaavat vuotta 2003 ja koko väritetyt vuotta 2008. Vasemmassa kuvaajassa puolestaan huomio kiinnittyy siihen, että Suomessa on 65-vuotiaiden ja sitä vanhempien osuus kasvanut lähes eniten verrattuna muihin EU-maihin, lähes 5%. Lähes 5% tällä aikavälillä. Elinajan odotteen kasvu yhdistettynä syntyvyyden laskuun johtaa toki väestön ikärakenteen muutokseen, Suomi etunenässä näemme. No mitä tekemistä sillä ikääntymisellä on tämän kaiken kanssa? No. Ikääntyminen on yleisesti syövän tärkein yksittäinen riskitekijä. Mitä kauemmin ihminen elää, sitä todennäköisempää on, että soluihin alkaa tulla muutoksia, joista syöpä puolestaan syntyy. Iän myötä myös elimistön kyky korjata näitä muutoksia heikkenee merkittävästi. Joihinkin syövän riskitekijöihin ihminen voi vaikuttaa itse, ja on arvioitu, että jopa noin 40% syövistä voitaisiin ennaltaehkäistä elintapoja muuttamalla. Mutta ikä on toki tekijä, johon ei voi vaikuttaa. Kun yhdistetään väestön ikärakenteen muutos ja syövän yksittäinen tärkein riskitekijä, eli ikääntyminen, voidaan jo ymmärtää, että syövän ilmaantuvuus tulee kasvamaan edelleen tulevina vuosina. Tämä on nähtävissä jo nyt, ja ennusteet viittaavat ilmaantuvuuden kasvavan edelleen tulevaisuudessa. Uusien syöpälääkkeiden kustannuskehitys
on ollut nousussa jo vuosikymmenten ajan. Jo 90-luvulta voidaan nähdä uusien markkinoille tulleiden syöpälääkkeiden hinnan nousu suhteessa vuoteen 2014. Kun puolestaan katsotaan aivan uusinta kehitystä, uusinta haippia ja erityisesti terapeuttisia vasta-aineita, joita on lanseerattu syövänhoitoon, hinnan kasvu näyttää kiihtyvän eksponentiaalisesti. Syöpälääkkeen hinta koostuu tutkimuksesta ja kehittämisestä, tuotannosta ja mainonnasta ja myös lääkkeen arvosta yhteiskunnalle. Toisaalta syöpälääkkeen hinnan tulee taata yritykselle riittävä tulo uusien lääkkeiden kehittämisen turvaamiseksi. Hintakehityksessä on varmasti osatekijänä se, että molekyylien tuominen markkinoille on hidasta, jolloin molekyylien kehittäminen, testaaminen ja tutkiminen joudutaan maksattamaan tuotteen myyntihinnassa. Toisaalta WHO-raportti vuodelta 2018 antaa ymmärtää, että valmisten tutkimisen ja kehittämisen todelliset kustannukset tällä hetkellä ovat varsin tuntemattomia ja erittäin vaihtelevia, ja toisaalta yritykset laittavat lopullisen tuotteen hinnoittelussa painoarvoa varsin paljon tuotteesta saataviin tuloihin, ja toisaalta siihen lisätään myös tuotteen media-arvo. Toisin sanottuna syöpälääkkeiden hinnoittelu ei ole ihan niin läpinäkyvää kuin toivoisi. Jonkinlaista apua kustannuskehityksen taittamiseen toivotaan biosimilaareista, eli samankaltaisista molekyyleistä kuin jo markkinoilla olevat syöpälääkkeet. Ja näitä biosimilaareja voidaan tuoda markkinoille siinä vaiheessa, kun alkuperäisvalmisteiden patentti raukeaa. Tähän mennessä on kuitenkin havaittu, että biosimilaarien markkinoille tulossa ei ole ollut niin suurta apua hintojen kehitykseen kuin olisi ollut toivottavaa. Mikä on siis se iso kuva, kokonaisuus? Kun lasketaan yhteen väestön ikääntyminen, iän tuoma syöpäriskin lisääntyminen ja syöpälääkkeiden ja teknologian kehityksen aiheuttama hoidon hinnannousu, ei liene kenellekään epäselvää, että syövän hoidon kustannukset nousevat. Yhteiskunnallisella tasolla syövän aiheuttamiin kustannuksiin voidaan edelleen lisätä taloudelliset menetykset liittyen sairaslomin hoitojen aikana, mahdollisen pysyvän työkyvyn alenemiseen ja toisaalta työkykyisen ihmisen ennenaikaiseen kuolemaan liittyvät menetykset. Jos ajatellaan kokonaisuutena syövän taloudellista merkitystä ja siihen kuuluen juuri nämä hoidon lisääntyvät kustannukset, ja toisaalta edellä mainitut taloudelliset menetykset, päästään siihen, että syöpä on yksi tärkeimmistä tekijöistä merkittäville globaaleillekin taloudellisille menetyksille. Huolimatta hoitojen kehittymisestä ja menetelmistä syöpien seulomiseksi, syövän taakka tulee lisääntymään ja sen myötä myös syövän aiheuttamat kustannukset. Kun selvitetään, mistä tekijöistä taloudellinen taakka koostuu, voidaan miettiä, onko näihin tekijöihin mahdollisuus vaikuttaa. Voidaan miettiä, onko asialle tehtävissä jotain ennen kuin valot sammuu. Nyt pyydän teitä, arvoisa dosentti Johanna Hynninen, tiedekunnan määräämänä vastaväittäjänä esittämään ne muistutukset, joihin katsotte väitöskirjani antavan aihetta. Vuonna 2018 Euroopassa todettiin 3,9 miljoonaa uutta syöpätapausta.
ja uusia syöpäkuolemia oli 1,9 miljoonaa. Tätä voi laittaa perspektiiviin, kun ajattelee tätä tämänhetkistä covid-epidemiaa. Siihen on tähän mennessä kuollut noin 177 000 eurooppalaista. Sekä syövän esiintyvyys että siihen kuolleisuus vaihtelee paljon eri maittain. Tässä on tämmöinen tänä vuonna European Journal of Cancerissa ilmestynyt julkaisu, missä käsiteltiin näitä syövän kustannuksia Euroopan tasolla. Ja vuoden aikana kustannukset on 199 miljardia euroa, eli lähes 400 euroa per jokainen eurooppalainen. Hoito maksaa enemmän siellä, missä on varaa hoitaa. Eli kaikkein kalleinta syövän hoitaminen on Sveitsissä ja Norjassa ja halvinta se on Romaniassa. Suomi on siellä hyvällä keskitasolla. Kuten väittelijä tuossa omassa lektiossaan jo totesi, niin tämä syövän kustannukset ovat nousussa ja erityisesti se liittyy lääkekulujen nousuun, mikä tässä diassa näkyy tuossa sinisenä palkkina. Toisaalta tällä rahalla myös saadaan hyvää ja syövän hoidon tulokset ovat monella osa-alueella parantuneet ja sitä kautta on sitten saatu vähennettyä näitä epäsuoria kustannuksia, kuten juuri sairaslomia ja syövän vuoksi eläkkeelle jäämistä ja tällaista. Ja onkin todettu, että tämmöiset kustannukset voi olla jopa pienessä laskussa, erityisesti sen takia, että työikäisiä miehiä kuolee vähemmän syöpään. Tässä oli nyt toukokuussa mielenkiintoinen juttu Lancet Oncologyssa, missä juuri näiden kaikkein uusimpien ja kalliimpien syöpälääkkeiden hintoja pohdittiin. Eli tässä oli verrattu USA:n ja Euroopan hintatasoa ja oli käytetty tämmöisiä lääkkeitä, mitä FDA ja EMA on hyväksynyt nyt ihan 2018 ja 2019, aivan uusimpia lääkkeitä. Nämä lääkkeet oli jaoteltu tämmöisellä ESMOn skaalauksella sen mukaan, että kuinka tehokkaita ne on, että ajatellaanko, että potilaan elinikä kasvaa tai saako hän tautivapaata aikaa tai näin. Tätä tehoa oli pyritty luokittelemaan. Ja tässä ehkä eurooppalaisena voi sanoa hyvänä uutisena sen, että Amerikassa kaikki on kalliimpaa, eli jotenkin tämä eurooppalainen sairaanhoitojärjestelmä kuitenkin on pystynyt neuvottelemaan, että täällä nämä lääkkeiden hinnat on hiukan halvempia. Mutta se, mikä tässä on vähän valitettava, on se, että tämä kustannus ei mitenkään korreloi sen lääkkeen tehoon. Eli tässä on sinisellä nämä, jos on ajateltu, että on vähemmän hyötyä potilaalle, ja sitten punaisella, missä on selkeämpi hyöty. Ja niin kuin sen kliinisen hyödyn suhteen tämä lääkkeen hinta ei tunnu korreloivan. Tämä ei ole tieteellinen tutkimus, tämä on kauppakuitti. Tässä väitöskirjassa on tutkittu bevacizumabin kustannuksia muun muassa ja siitä innostuin katsomaan vähän, mitä meillä tyksin päässä kuuluu. Ja tässä on niin kuin vasemmanpuoleinen kertoo euroina lääkkeiden kokonaiskustannuksia siellä gynekologian sektorilla ja tuossa oikealla puolella on sitten taas niitä lääkeannoksia, eli ei potilaita, vaan tämmöisiä ihan lääkepulloja. Ja siitä voidaan todeta, että meillä on näitä gynekologiassa karboplatiin ja paklitaksel on tämmöiset peruslääkkeet, jotka on hyvin halvat. Ja sitten on se bevacizumabi, joka on omaa luokkaa kustannuksissa, mutta toisaalta myös paljon käytetty. Et itse asiassa tuolla oikeassa reunassa on tuommoinen trabektidiini, mikä on yksinään kalliimpi kuin nämä peruslääkkeet yhteensä, jota on kuitenkin annettu vain 14 annosta. Ja sehän on tämmöinen sarkkoomissa käytetty lääke, joka ei ole parantava hoito, että tästä tuleekin kysymyksenä, että onko näillä 14 annoksella sitten saatu hyötyä enemmän kuin näillä valtalääkkeillä yhteensä. Munasarjasyövän hoitohan on nyt kovasti uudistumassa ja potilaille on tullut uutta toivoa, kun on tullut nämä PARP-inhibiittorit hoitoon mukaan ja tähän on muuttunut tämä asia sillä tavalla, että ennen lääkkeet, kemoterapia annosteltiin sairaalassa ja nyt sitten meillä onkin uusia tabletteja, joita sitten potilas ostaa apteekista ja Kela korvaa. Ja nyt ihan viime viikolla tuli uusi iso potilasryhmä tähän korvauksen piiriin. Eli aikaisemmin näitä kalliita lääkkeitä on saanut vain tämmöiset PRSA- ja mutaation kantajat, mutta nyt niitä rupeaa olemaan paljon enemmän niitä potilaita. Niinpä mullakin oli viime viikolla vastaanotolla edessäni tämmöinen 72-vuotias nainen, joka
on jo vuosia sitten sairastunut munasarjasyöpään ja hänellä on se tauti jo 2 kertaa uusinutkin, mutta hän on sillä tavalla onnekas, että molemmilla kerroilla se platina solusalpainhoito on hänelle tehonnut. Ja nyt sitten ennen vanhaan hän olisi jäänyt kesälomalle ilman lääkitystä, kun hoito on tehonnut, mutta nyt koska meillä on mahdollisuus näihin uusiin lääkkeisiin, niin me ajateltiin aloittaa hänelle tämmöinen ylläpitohoito ja toivotaan, että hän sitten paljon pidempään pysyy tautivapaana. Ainakaan TYKSissä, kun solusalpaajia kirjoitetaan, niin lääkäri ei mitenkään sitä hintalappua siinä tehdessään näe, mutta sitten kun reseptiä kirjoitetaan, niin siihen tulee se hinta esiin, niin kuin tässäkin näkyy, että 84 tablettia, 9000 euroa ja tämä potilas käyttää ne vähän yli kuukaudessa. Toki se ei ole nyt hänelle, tai hän saa siitä korvattavuuden, mutta että yhteiskunnalle tulee uusia kuluja ja tietysti potilaan kannalta toivotaan pitkää hoitoa. Ja tässä voi tulla ajatuksia, että pitääkö yksittäisen lääkärin miettiä vain edessä olevaa potilasta vai laajemmin näitä kustannuksia. Toinen tässä väitöskirjassa käsiteltävä aihe on nämä uusien leikkaushoitojen kustannukset, jotka ovat erittäin ajankohtaisia. Tässä oli hiljattain taas nostettiin esille tätä eturauhassyövän kustannuksia robottikirurgiassa. Lääkärit tykkää leikata robotilla, se on hyvä tekniikka ja ergonominen ja potilaat toipuu nopeasti. Sitten kuitenkin on todettu, että vuoden kohdalla ei ole mitään eroa potilaiden elämänlaadussa. Oli heillä sitten avoleikkaus tai robotti ja toisaalta syövä hoitotulos on sama, että kuinka paljon sitten voidaan maksaa tämmöisestä lyhyen aikavälin hyödyistä lisää. Tällaisten eettisten ja rahallisten pohdintojen taustaksi tarvitaan tieteellistä tutkimusta ja tietoa siitä, että miten ne syövän hoidon kustannukset, mistä ne tulevat. Ja tällä alustuksella lähdetään nyt käymään läpi tätä Riikka-Liisa Vuorisen väitöskirjaa. No niin, jos vähän tämmöisillä yleisemmillä asioilla lähdetään liikkeelle, niin väittelijä hiukan kertoikin omaa taustansa tuossa lektiossa, mutta jos vielä uudestaan kertoisit, että minkä takia nimenomaan gynekologia on nyt se erikoisala? Arvoisa vastaväittäjä, kyllä se viittaa nimenomaan vain ja ainoastaan sinne synnytyssaliviikkoon, että kyllä kaiken kaikkiaan se tunne, minkä sai sieltä synnytyssalista, niistä tilanteista. Se koko tunnearsenaali, kun on itsekin voimakkaasti tunteva ihminen, niin se kosketti niin syvälle, että tiesi, että olen oikeassa paikassa, jos lähden työskentelemään tämän alan kanssa. Toisaalta se, että jossain vaiheessa mietin psykiatriaa, koska tykkään keskustella ihmisten kanssa, ja toisaalta mietin ortopediaa, koska nilkka oli leikattu parinkin otteeseen ja se oli mielenkiintoista. Niin sitten mä totesin, että ehkä naisten taudit ja synnytykset yhdistää hieman näitä molempia, että saa keskustella ihmisten kanssa ja toisaalta käyttää käsiään. Ja toisaalta keskustellaan myös hyvin haastavista ja intiimeistä asioista, joista koen sillä omalla luontaisella kiinnostuksellani olevan hyötyä siitä alasta. No, väittelijä on nyt tämän projektiyhteydessä jo useamman vuoden ajan ollut paljon näiden hoitojen kustannusten kanssa tekemisissä, tehnyt erilaisia laskelmia ja muuta, niin vaikuttaako tämä siihen niin kuin tavalliseen potilastyöhön tämä asia? Hyvä kysymys, mutta voisi sanoa, että jos täällä olisi pomoja isommin kuuntelemassa, niin voisi sanoa, että se varmasti pitäisi vaikuttaa, mutta kyllä täytyy sanoa, että varsinainen lääkärin etiikka kuitenkin menee siinä, että kyllä potilasta lähdetään kuitenkin hoitamaan sen mukaisesti, että mikä on juuri sille potilaalle paras mahdollinen hoito. Jotain gynekologikollegoja saattaa olla kuuntelemassa, miten yleensä ajattelet, onko gynekologit kustannustietoisia? Se vähän vaihtelee. Kyllä täytyy sanoa, että meidän vastuualuejohtaja kovasti ainakin meille pitää säännöllisesti keskustelua ja näyttää meille näitä kustannuksia, että miten rahaa käytetään, mutta vaikea sanoa, vaikuttaako se loppujen lopuksi kovasti käyttäytymiseen, mutta uskon, että olemme jossain määrin niistä tietoisia.
Joo. No, koska kerran rahasta puhutaan, niin kysytään vielä tämäkin, että minkälainen rahan käyttäjä väittelee on itse vapaa-ajalla? Arvoisa vastaväittäjä, tässä varmasti pitäisi kääntyä tuohon eturivin puoleen ja kysyä tätä minun puolisoltani, mutta sanotaanko näin, että kyllä tiliä tulee katsottua tarkasti, mutta jos tarkastellaan harrastuksia, joita kiittelin tuossa kiitoksissani, niin eiväthän ne kovin kustannustehokkaita ole. Joo. No, itse olen työkavereiden mukaan melko pihi. Joo. Lähdetään käymään sitten tätä itse kirjaa läpi ja avaan nyt ensimmäisenä tämän roomalainen numero 23, eli tämä sivu, missä on lueteltu nämä osajulkaisut. Ja tässähän on 4 osatyötä. Onko se 23? Niin. 4 osatyötä, jotka kaikki on jo julkaistu kansainvälisissä arvostetuissa julkaisusarjoissa. Tässähän on nyt käsitelty 3 eri syöpää, että on tullut laajasti eri näkökulmia, kohtumunasarja ja munuaissyöpä. Oliko tämä kuinka paljon jo ikään kuin alun perin ajatuksena nämä eri, vai onko ne tullut matkan varrella? Arvoisa vastaväittäjä, kyllä täytyy myöntää, että on tässä jonkin verran myös sattumaa. Sattumaa toki kyseessä, mutta kaikki lähti itse asiassa tosiaan sitä interferoni alfasta, mistä olen aikanaan tehnyt syventävät työni. Sitten tämä on aihe, joka on vienyt mukanaan, ja sen myötä siihen on mietitty kokonaisuuksia, jotka hyvin tukisivat myös sitä kokonaisuutta, ja on mietitty nimenomaan niitä kalliita tai jossain vaiheessa kalliina pidettyjä valmisteita ja toisaalta myös menetelmää. Joo, tässä on tosiaan vähän niin kuin, kun on sekä leikkaus että lääkehoitoja, niin tulee tämmöisiä vähän erilaisia näkökulmia kustannuksiin, ja toisaalta voi ajatella, että tuo ykkösosatyö, että se on myös niin kuin parantava hoito ja muuten ehkä tämmöisiä jarruttavia hoitoja sitten. Onko väittelijän mielestä joku näistä töistä niin kuin päätyö? Arvoisa vastaväittäjä, kyllä täytyy myöntää, että kun Mäenpään Minnan kanssa pääsin työskentelemään tässä robottikirurgiatutkimuksessa, niin se oli ehkä niistä se, jossa työskentelin aika ison aineiston kanssa hyvin itsenäisesti ja sain hyvin paljon pohtia sitä, että miten lähdettiin lähestymään sitä kustannusten laskentaa ja miten oikein koin niin kuin semmoisena oikein kunnia-asiana, että kaivan kaikki mahdolliset kustannukset, mitkä tähän liittyy, niin kyllä mä sanoisin, että tämä on semmoinen niin kuin melkein kolmas lapsi sitten tässä sitten uran varrella. Selvä. Sitten voitaisiin itse asiassa mennä seuraavaksi käymään läpi tätä kirjallisuuskatsausta, jossa väittelijä on ihan hyvin selkeällä jaottelulla käynyt läpi näiden 3 syövän etiologiaa ja hoitoa ja sitten tätä kustannuspuolta. Mennään tähän introductioniin, joka on sivulla 25. Ja siinä johdannossa on enemmän tämmöisiä yleisiä niin kuin näihin kustannuksiin liittyviä asioita, niin voisiko väittelijä nyt kertoa, että mitä ovat nämä suorat ja epäsuorat kustannukset, mitä tässä käydään läpi? Joo, arvoisa vastaväittäjä, suorat kustannukset toki liittyvät siihen konkreettiseen asiaan, mitä tehdään ja mikä on näkyvää, eli lääkeen hinta, se työ, mikä tehdään siinä lääkeen annostelussa, seurantakäynnit. Ja toki kuvantamistutkimukset, laboratoriotutkimukset, leikkauskustannukset ja epäsuorat kustannukset puolestaan tulevat siitä, mitä juuri mietittiin vähän niitä yhteiskunnallisia vaikutuksia, eli mitä on ne työmenetykset, ansiomenetykset, sairausloman aiheuttamat kustannukset, eli tavallaan ne, mitä on ehkä vähän haastavampi laskea ja jotka toisaalta tulevat vähän sen niin kuin, tämmöisenä niin kuin kakkostuotteena siitä syövästä ja syövän hoidosta. Joo. Sitten tässä on käyty läpi näitä tämmöisiä perustermejä, jotka liittyy näihin kustannusten arviointiin, niin mikä tämä tämmöinen willingness to pay threshold on? Joo. Eli tämä kynnys kuvaa sitä, että
Se on tavallaan tällainen kynnys, mikä on luotu aika keinotekoisesti. Sehän ei perustu oikeastaan periaatteessa mihinkään, ja se on vuosikymmenten varrella muuttunut. Sen kynnyksen tehtävä on asettaa muun muassa tieteentekijöille, toisaalta kustannusten laskijoille, jokin raja, minkä jälkeen, jos mennään siitä rajasta yli, niin voidaan ajatella näin, että se ei välttämättä se hoito ole enää kustannustehokasta. Eli se saavutettava hyöty sillä rahasummalla ei olekaan niin mahtava kuin mitä voisi ajatella siihen hintaan liittyvän. Ja toisaalta, mikäli ne pysyvät tämän kynnyksen alapuolella, niin ajatellaan, että silloin hoito olisi kustannustehokasta. Entä mikä sitten on tämä ICER? ICER, eli Incremental Cost Ratio, tarkoittaa puolestaan sitä, että verrataan kahta eri menetelmää ja katsotaan, että mitä maksaa hoito A ja mikä maksaa hoito B ja mikä on niiden erotus. Ja sitten lasketaan se, että mikä on saavutettava hyöty hoidolla A ja hoidolla B ja mikä on se erotus. Eli siinä ei lasketa mitään muuta kuin se, että mikä on sillä kustannusten lisäämisellä saavutettava lisähyöty. Ja lasketaan sitä suhdetta ja nimenomaan niin kun sit se vielä muutetaan niin, että se on niin kun suhteessa vuoteen, että tavallaan vuodessa saavutettava hyöty. Joo, ja täällä nimenomaan suhteutetaan tämmöiseen quali, eiks niin, että quality adjusted life year. Mikä se sitten tarkoittaa? No, quality adjusted life year puolestaan tarvitsee aina sitten sen, että me ollaan jotenkin arvioitu sitä elämänlaatua. Eli se on nimenomaan, tavallaan on, täytyy arvioida silloin myös sitä, että heikentääkö hoito B suhteessa siihen alkuperäiseen hoitoon jotenkin sitä tavallaan elämänlaatua, että ovatko ne yhtälaiset sen elämänlaadun suhteen. Jos ne ovat, niin silloin puolestaan se ICER on tavallaan jo se quali myös sitten tietyllä tavalla, että jos ei ole todettu, että elämänlaadullisesti olisi eroja. Mutta jos se heikentää elämänlaatua, niin silloin puolestaan se quali sieltä lähtee nousemaan sitten taas, että se, milloin saavutetaan sitten se elämänlaatu. Joo. No sitten väittelijä on maininnut tässä johdannossa, että tässä näissä osatöissä enemmän keskitytään näihin suoriin kustannuksiin ehkä. Kyllä. Mutta on täällä jotain kuitenkin näitä epäsuoriakin otettu huomioon, mitä semmoisia sitten olisi kuitenkin? Kyllä täällä on tosiaan muun muassa siinä interferoni alfan ohella on otettu näitäkin kustannuksia, nimenomaan niitä yhteiskunnallisia laajempia kustannuksia huomioon, mutta primääristi noin kuin muuten on ensisijaisesti haluttu kaivaa niitä suoria kustannuksia. Joo. Ja se robottityönkin suhteen oli ainakin jotain sairaslomia jossain taulukossa otettu mukaan. Ja. Kyllä, niitä on katsottu, mutta että sitten on juuri todettu, että näistä ei esimerkiksi sitten tule niitä epäsuoria kustannuksia, koska sairaslomat ovat olleet yhtenevät molemmissa vertailuryhmissä, niin silloin on todettu, että näitä ei silloin tarvitse toki ottaa huomioon. Siinä olette aivan oikeassa, että on niitä katsottu, mutta että ne on vähän jätetty kuitenkin sit sinne sivualalle. Joo. No sitten tässä kirjallisuuskatsauksessa sivulta 28 eteenpäin puhutaan endometriumkarsinoomasta. Miten kohtaako väittelijä työssään tämmöisiä kohtusyöpäpotilaita? Arvoisa vastaväittäjä, pääasiassa tosiaan tällä hetkellä työnkuvani koostuu niin sanotusta kandipolin pitämisestä, eli tiistaista perjantaihin minulla on kolme kandidaattia, paitsi nyt korona-aikana istumassa kanssani vastaanotolla. Ja postmenopausaalinen vuoto on itse asiassa potilasryhmä, mitä meillä tulee todella paljon. Eli kyllä siellä niin kuin välähtää hyvin paljon se kohtusyövän riski. Ja toisaalta hyperplasiat, sekä atyyppinen että ei-atyyppinen, tulee vastaan siellä. Mutta toki sitten, kun puhutaan siitä varsinaista syöpädiagnoosista, niin siinä kohtaa hoito toki siirtyy yleiskynekologilta sinne gynekologisen onkologian puolelle. Joo. Väittelijä on tässä maininnut tästä kohtusyövän 5-vuotiselossaoloajasta, että se on niin kuin mennyt parempaan päin, mutta sitten kuitenkin sanottu, että tässä nyt tämä 81%, että se on nyt kuitenkin hiukan alhaisempi kuin mitä muutama vuosi sitten. Eli se on ollut aikaisemmin 84% ja nyt 81%, niin onko tämä siis joku nyt merkittävä muutos vai?
arvoisa vastaanottaja, en usko, että kyseessä on merkittävä muutos. Ajattelisin enemmän, että tässä kohtaa tulee vastaan se Suomen NN-määrä, että pienessä aineistossa tulee herkästi niitä heilahteluja. Että ajattelisin, että jos halutaan vetää jonkinlaista janaa, niin kyllä se aika sitten varmasti vakaa olisi pidemmällä aikavälillä. Selvä. Mietin vaan, kun se oli tuohon erikseen otettu, että onko jotain visioita tullut. Joo. Ei sen suurempia. Joo. No sitten tästä kohtusyövän diagnostiikasta, niin täällä on käyty läpi näitä menetelmiä ja pipelleä ja hysteroskopia, mitä käytetään näissä näytteenotoissa. Ja mikä tilanne Tampereella muuten on näiden suhteen, että tehdäänkö paljon hysteroskopiaa? Arvoisa vastaväittäjä, meillä on lanseerattu aika paljon polikliinistä hysteroskopiaa kyllä, mutta ensisijaisesti toki diagnostiikka lähtee siitä ultraäänitutkimuksesta ja siitä kohdun limakalvonäytteenotosta. Että toki sillä lähdetään liikkeelle ja kun näyte pyydetään kiireellisenä, niin vastaus on toki jo yleensä seuraavalla viikolla viimeistään käytettävissä ja jos siitä ei saada kiinni syytä sille esimerkiksi postmenopausaaliselle vuodelle ja ultraäänessä esimerkiksi on näkynyt jotain poikkeavaa, niin siinä kohtaa hyvin herkästi toki lähdetään miettimään sitten sitä kohdun tähystystä. Joo. Sitten väittelijä on luetellut nämä tyypilliset metastasointipaikat, mitä endometrium karsinomas on tässä 29 sivun lopussa, eli että vakinaan ja munasarjoihin ja keuhkoihin. Jotenkin tästä jää yksi semmoinen tyypillinen ehkä puuttumaan, mikä se on. Ajatellen leikkauslaajuuttakin, mitä tehdään. Niin imusolmukkeet varmasti siitä niin puuttuvat toki tästä listasta itse asiassa, että nimenomaan lantion ja paraortaaliset imusolmukkeet. Niin, olisi ehkä kuitenkin se kyllä ensimmäinen, mikä tekee sen logiikan, että niitä siellä leikkauksessa poistetaan. Kyllä. Joo. No sitten on käsitelty endometriumkarsinooman tämmöistä histologista klassifikaatiota tässä selkeästi ja sitten on mainittu tämä uudempi tämmöinen TCGA-dataan perustuva riskiluokittelu. Mikä se semmoinen TCGA on? Joo, tosiaan arvoisa vastaväittäjä, tämä on tosiaan tämmöinen laajempi tavallaan projekti, missä on kansainvälisesti kerätty niin kuin nimenomaan, että genomit ovat laajemmin käytössä kuin vain yhden tutkimusryhmän käytössä. Eli on kerätty niin kuin yhteistä tietopankkia sille, että millä pystytään arvioimaan juurikin näitä riskitekijöitä, että minkä tyyppisiä tekijöitä siellä haetaan, että mitkä ovat tulleet ilmi. Ja kun kootaan toki tämmöinen globaali atlas, niin silloin ilman muuta saadaan pienemmillekin ryhmille käyttöön huomattavasti laajempaa tutkimusdataa ja vertailudataa. Joo, ja sehän on tämmöinen valtava projekti, missä on siis yli 30 eri syöpää, mutta että nimenomaan myös iso tämä endometrium karsinoma otos, mistä sitten on näitä riskitekijöitä katsottu. Joo, no mennään sitten vähän näihin kohtusyövän kustannuspuoleen. Elikkä väittelijä täällä toteaa täällä kirjallisuuskatsauksessa, että suurin kustannus on se leikkaus kohtusyövässä. Missä sivulla se nyt oli? 36. Joo. Niin. Voisiko väittelijä perustella, miksi se on näin? Joo, arvoisa vastaväittäjä, kysehän on toki siitä, että leikkaus on yksi keino, millä voidaan parantaa kohtusyöpä. Ja se on aina ensisijainen, mistä lähdetään. Ja tosiaan kohtusyöpä on siinä mielessä yksi harvinaisia syöpiä, joka voidaan niin sanotusti parantaa, eli on kuratiivinen. Tai tämä leikkaus voi olla kuratiivinen ja se on varmasti se syy, miksi se on niin kuin, se tärkein tekijä. Toisaalta se, että kohtusyöpä aiheuttaa niitä oireita hyvin varhaisessa vaiheessa ja kohtusyöpä usein siksi löydetäänkin varhaisessa vaiheessa, joka myös edesauttaa sitä, että leikkaus tosiaan voi olla kuratiivinen. Joo. Ja ilmeisesti sitten on myös näin, eikö niin, että ne esimerkiksi sädehoitokustannukset ei ole kovin suuria sitten. Ilman muuta näinkin, että nämä muut hoitokustannukset, mitä sitten toisaalta toteutetaan, niin niissä ei ole tullut mitään kovin radikaaleja muutoksia tai uusia keksintöjä, jotka toisaalta nostaisivat sitten näiden muiden hoitomenetelmien hintoja. Aivan, ne solusalpaajatkin on niitä samoja vanhoja, että sitten jos jotain
immunoterapiaa tai muuta tulee, niin varmaan tämä tilanne voi muuttua. No mikä siinä leikkauksessa itsessään sitten leikkaushoidossa maksaa? Leikkaushoidossa maksaa aika systemaattisesti se, että meillä on se leikkausvalmius. Eli toisaalta henkilökunta, tilat, puitteet ja sitten jos lähdetään miettimään sitä, niin se on myös se osa, mikä osastohoidossa esimerkiksi on kallista, eli siinä postoperatiivisessa hoidossa. Eli pelkästään se osaston ylläpito jo maksaa. Eli kyllä palkkakustannukset on tässä yksi suurimpia tekijöitä varmasti niin kuin kirurgiassa yleisesti, mutta toki sitten robottikirurgiassa tulevat nämä muut tekijät, jotka sitten vaikuttavat niihin kustannuksiin. Joo. Miten se on tosiaan kallista se sairaalassa oleminen tai potilaan sairaalassaolopäivät, niin miten se on Tampereella? Voiko päästä tämmöisestä kohtuleikkauksesta pois kotiin vaikka samana päivänä tai seuraavana? Tai? Täällä vähemmän on todettu sitä tai on pidetty sitä päiväkirurgista kohdunpoistotoimenpidettä, että ja varsinkaan nyt syöpäleikkauksissa niin ei toki, että on tärkeää kuitenkin käydä vielä läpi potilaan kanssa sitten seuraavana päivänä, kun hän on toipunut tästä kaikesta hullun myllystä, että mitä sitten tapahtuu tästä eteenpäin. Sivulla 38 on tämmöinen taulukko, table 3. Mietin tässä on niin kuin sinänsä on niin kuin hyvin eritelty näitä erilaisia kustannuksia näissä gynekologisissa syövissä, mutta osaako väittelijä sanoa, että mihin tämmöinen endometriumkarsinooman kuitenkin laparoskooppinen leikkaus, että olisiko se tämmöinen radical, vai miten tätä taulukkoa voisi tulkita? Arvoisa vastaväittäjä, mä itse mietin aivan samaa silloin, kun mä perehdyin tähän Kapiaisen kirjaan ja näihin taulukoihin. Ajattelisin niin, että gynekologinen radikaalileikkaus, nyt puhuttaisiin sitten niin kuin laajemmasta toimenpiteestä kuin mahdollisesti sitten ihan vain tähystyksellinen kohdun ja munasarjojen ja pelvisten imusolmukkeiden tai paraaorttalistenkin imusolmukkeiden poisto. Eli tässä varmasti tulisi enemmän nimenomaan ne munasarja syövän sitten radikaalileikkauksen kustannukset. Eli mä ajattelisin, että kun lähdetään puhumaan näistä kohtusyöpään liittyvistä, jos puhutaan vaikkapa siitä ei robottiavusteisesta, niin silloin puhutaan sitten tästä other operation, eli vähän näistä matalammista hinnoista ja toisaalta myös se short stay, eli sitten puhutaan nimenomaan tästä tähystyskirurgiasta. Sivulla 37 nyt edelleen puhutaan näistä endometriumkarsinoman kustannuksista ja on pohdittu tätä seurannan aiheuttamia kustannuksia ja väittelijä on tässä vähän pohtinutkin, että kuinka kallista se on. Voisitte vähän kertoa tästä seurannan kustannuksista. Joo, arvoisa vastaväittäjä. Tosiaan käytin tässä, nämä ovat siis omia laskelmiani näissä summissa, eli käytin tosiaan tätä myös lähteenä näitä käyntikustannuksia, mitkä löytyy tosiaan täältä suomalaisesta Healthcare Unit Costs of 2011. Eli totta kai käynti maksaa, koska niin kuin aiemmin totesin siinä itse leikkauksessa, niin se vaan se käynnin valmiuden ylläpito totta kai maksaa. Ja useinhan käyntiin saattaa liittyä verikokeita, toki kohtusyövän kohdalla harvemmin, mutta se, että siihen liittyy myös yleensä ultraäänitutkimus erikoissairaanhoidossa, joka toki nostaa niitä kustannuksia. Onko Tampereella käytössä jotain tämmöistä, kun on näitä tämmöisiä kaikuja, noona, tämmöisiä niin kuin nettipohjaisia seurantoja, potilaalle menee säännöllisesti joku kysely tai? Joo. Kyllä meillä itse asiassa on noona käytössä myös sitten. Itse en ole siihen kovin paljon tarkemmin perehtynyt, koska työskentelen sen kanssa kovin vähän. Mutta on tosiaan tätä, että potilaat saattavat siirtyä tietyn seurantavuoden jälkeen nimenomaan oireenmukaisen seurantaan. Ja se on nimenomaan tätä noonaa ja sitten tarpeen mukaan otetaan kontaktia potilaisiin. Joo. Eli varmaan tietysti, jos tätä haluaisi oikein ruveta tutkimaan ja miettimään, niin
jos näitä rutiiniseurantakäyntejä vähennetään, niin sit pitäisi varmaan siinä säästössä ottaa sitten huomioon se, että minkä verran nämä ihmiset sitten oireiden kanssa tai kuinka herkästi he ottaa yhteyttä. Et lisääntyykö tämmöiset niin kuin ikään kuin äkilliset käynnit? Tämä on itse asiassa nimenomaan yksi asioita, mikä pitäisi huomioida nimenomaan hyvin syöpäpotilaiden ja myös palliatiivisten potilaiden hoidossa, että heillä pitäisi olla helppo tapa ottaa kontaktia suoraan sinne hoitavaan tahoon, jolloin näiltä päivystyskäynneiltä vältyttäisiin, koska aivan oikein nämä päivystyskäynnit ovat nimenomaan erittäin arvokkaita. Joo. No, jatketaan vähän nyt tänne munasarjasyövän puolelle sitten tätä kirjallisuuskatsausta. Ja mä ajattelin, että olen tässä ihan huolellisesti käynyt kyllä läpi tätä diagnostiikkaa ja leikkaushoitoa. Ja siinä ei nyt ole kauheasti mitään huomautettavaa. Ehkä tuosta voisi sivulla 45 kommentoida, missä se olikaan. Niin, sivulla 45, kun puhutaan uusiutuneen taudin hoidosta ja tästä platinaresistenssistä, eli siinähän on tämä perinteinen jaottelu, että alle 6 kuukauden kohdalla tauti on platinaresistentti ja yli 6 kuukauden sitten platinasensitiivinen. Ja tämähän on tämmöinen perinteinen riskiluokittelu, mutta että toki näissä uusimishoitosuosituksissa nyt suositellaan, että ei ole ihan niin, että se ei ole ihan tämmöinen cut-off-raja, vaan osa potilaista, joilla uusiuma tulee jo hiukan ennen 6 kuukautta, niin saattavat kuitenkin hyötyä siitä platinasta. Ja tämä on näissä uusimmissa ESMO-ESMON guidelineissa hiukan sitä suuntaa muutettu. Mutta ehkä tästä munasarjasyövästä voitaisiin enemmän pysähtyä nyt tähän bevacizumabiin, joka on sivulla 43. Siitä hiukan oli tuossa prelektiossakin, mutta kertoisiko väitteilijä nyt hiukan, että minkälainen lääke se bevacizumabi on? Joo, arvoisa vastaväittäjä, täytyy myöntää, että tämä molekologia ei ole se kaikkein vahvin ala, mutta tosiaan niin tämä on tämmöinen monoklonaalinen vasta-aine ja tosiaan sitoutuu tyrosiinikinaasireseptoriin, inhiboi tyrosiinikinaasireseptorin toimintaa. No, minkälainen lääke se on potilaan kannalta? Kuinka usein sitä annostellaan tai onko se tabletti vai meneekö se suoneen? Täytyy myöntää, että nyt tuli totaalinen oikosulku. Kyllähän väittelee, sen varmaan tietää, koska on laskenut niitä. Eli kyllähän se on tämmöinen sairaalassa annosteltava IV-lääke niin, tietysti, kun olet. Kyllä, kun näin minä sitä lähdin mietiskelemään, että kyllä siitä löytyy aina käynti, kun sitä on potilaalle annettu. Eli kyllä se sairaalassa annosteltava lääke tosiaan on sitten. Että joo. Että yleensähän se on se tavallisin annosteluväli on semmoinen, että potilas tulee niin kuin 3 viikon kyllä välein on se annostelu. No, tässä täytyy myöntää, että on tullut luettua niin paljon erilaisista näistä myös mabeista valmistautumessa, että tulee vähän näitä sekoittavia tekijöitä. Joo. Entä onko väitteellä siitä muistikuvaa, että minkälaisia sivuvaikutuksia siihen bevacizumabiin voisi liittyä? Mun mielestä siellä kyllä jotain niissä jutuissa oli. Joo. Se yksi, mikä heti putkahtaa mieleen, on nämä veritulppasivuvaikutukset, jotka tosin on kyllä verrattain harvinaisia sitten taas, koska pohdimme sitä nimenomaan sillä ajatuksella, että kuinka paljon sitten, kun ei ole veritulpan kustannustekijöitä laskettu tässä, että miksi ei, että eivätkö ne isosti vaikuta, mutta sen esiintyvyys oli vain 3% sitten kuitenkin, että sitten todettiin, että tässä meidän populaatiossa se ei ole niin iso merkitys. Jäin miettimään sitä, että verenpaine, kardiovaskulaaritekijöitä myös tähän liittyen. Niin, verenpaine varmaan kyllä aika tyypillinen, mutta kyllä sehän usein lääkkeillä hoidettavissa, tuskin mikään iso kustannus verrattuna tähän. Juuri näin. Sen lääkkeeseen. Joo. No, mikä sen, tässä on käyty läpi vähän tässä sivulla 43 tätä bevacizumabin käyttöä, niin onko siitä potilaalle elinaika hyötyä
sen lääkkeen käytöstä? Arvoisa vastaväittäjä, se hyvin paljon riippuu siitä, kenelle sitä annetaan. Ja tosiaan laajemmissa tutkimuksissa alkuun mietittiin sitä, että sillä saataisiin vain lisää tätä etenemisvapaata aikaa. Mutta sitten tosiaan todettiin, että pienelle osalle tosiaan nimenomaan potilaita, joilla oli tämmöinen ei-optimaalinen stage 3 tai 4 tauti, niin he jopa saivat siitä tosiaan tätä overall survival-etua. Aivan, eli tämmöiset niin kuin huonon ennusteen tauti. Alaryhmässä sitten saatiin semmoinenkin etu. Ja sitten tätä tautivapaa etua sitten muillekin. Kyllä. Joo. No, ainahan näissä kustannuksissa sit mietitään sitä potilaan elämänlaatua myöskin, että onko väitteellä siitä käsitystä tämän Avastin tai Bevacizumabin suhteen, että onko sitä ehkä tässä ollut niin mainittu, mutta että oliko elämänlaatu hoidon aikana? Joo, kaiken kaikkiaan siihen on keskitytty tässä varsin vähän kokonaisuudessa, mutta jonkin verran joudutaan tekemään annosvähennyksiä ja joudutaan myös keskeyttämään hoitoja, koska potilaan elämänlaatu nimenomaan laskee, että ne sivuvaikutukset tulevat, mutta jonkin verran. Joo, mä mietiskelin sitä ja siinä oli ainakin niin kuin ensilinjassa just siinä ICON 7-tutkimuksessa oli vähän tämmöistä elämänlaadun laskua, mutta sitten taas toisaalta siellä uusiutuneessa taulissa oli että saattoi elämänlaatu jollain parantuakin sitten, kun oireet lieveni tietysti ja sitä kautta. Joo. No sitten tässä oli hiukan käsitelty myös näitä PARP-hoitojen, eli näiden uusempien hoitojen kustannuksia. Ainakin huonosti merkannut. Joo, sivulla 47 väittelijä on ottanut esiin myös nämä uudet PARP-inhibiittorit. Ja nehän on vielä tämmöistä, että niistä on paljon dataa vasta tulossa, mutta onko väittelijällä jotain käsitystä, että niiden tämmöisestä kustannustehokkuudesta tällä hetkellä? Arvoisa vastaväittäjä, jonkinlaista kustannusvaikuttavuutta niillä täytyy olla, koska niitä on kuitenkin hyväksytty niin kuin päteviksi hoitovaihtoehdoiksi, mutta kyllä niillä aika korkeat kvalyt ja ICR on niitä jonkin verran on laskettu, että kyllä ne merkittävästi pompsahtaa näiden lääkkeiden hinnat kyllä suhteessa noihin vanhempiin lääkkeisiin. Joo. Sitten munasarjasyövän kustannuksista myös tällä 48 sivulla on mainittu tämä BRCA-mutaatioiden testaus, että se on ainakin Britanniassa todettu, että se on tämmöistä kustannustehokasta. Eli onko väitteellä siitä ajatusta, että voidaanko tämän perusteella ajatella, että se on myös Suomessa kustannustehokasta tämmöinen, että kaikilta munasarjasyöpäpotilaalta seulotaan BRCA-mutaatioita? Arvoisa vastaväittäjä, loistava kysymys. Mietin tätä itsekin, koska luin juuri artikkelin myös, että suositeltiin sitä, että kaikilta testattaisiin tämä BRCA-mutaatio. Toki Suomessa on se, että meillä on enemmän sitä BRCA2 kuin maailmalla taas sitten enemmän BRCA1. Että toki en tiedä, vaikuttaako se välttämättä tähän BRCA-mutaatioita kuitenkin. Niin, täytyy sanoa, että ehkä sanoisin näin päin, että kuitenkin se hyöty, jonka BRCA-potilas saa, jos se saadaan kiinni se BRCA-mutaatio niin näistä uusista lääkkeistä, niin sillä perusteella niin kuin lääkäri minussa ehkä haluaisi, että testataan hyvin herkästi, koska se potilaan saama etu on niin suuri. Ja tällä hetkellähän tosiaan on suositus, että testataan. Mutta hiukan sitä mietin siinä, että Suomessa, kun on munasarjasyövältä testattu, niin melko vähän löytyy sitä, tai ehkä vähän vähemmän kuin ajateltiin, sitä perinnöllistä
mutaatiota ja varmaan osa näihin kustannusasioihin liittyy juuri siitä, että löytyy niitä sukulaisten tauteja myöskin sitten tämän seulonnan kautta, että niitä ei välttämättä ehkä Suomessa sitten niin paljon niitä löydy. Ja sitten toisaalta tämä, olen samaa mieltä, että kannattaa testata, mutta nyt niin kuin ihan kustannusten kannalta, niin nyt vähän elää se kenttä, kun jos kerran lääkkeitä määrätään myös niille, joilla ei ole tätä BRCA-mutaatiota, niin jää nähtäväksi, että kuinka iso rooliin se sitten jatkossa tulee se BRCA-testaus. Joo. No jatketaan tätä kirjallisuuskatsausta vielä sitten munuaissyövän suhteen. Voisiko väitteiden nyt vähän kertoa, että minkälainen syöpä se on, että minkä ikäisillä ihmisillä sitä todetaan ja minkälaisia riskitekijöitä siinä on. Sivulta 48 eteenpäin on munuaissyöpää käsitelty. Joo. Arvoisa vastaväittäjä, erityisesti keskitymme tässä nimenomaan siihen, ei munuaisaltaan eikä muuhun, vaan nimenomaan siihen munuaiskudoksen sairauteen. Munuaissyöpähän on siitä harmillinen vähän samalla lailla kuin munasarjasyöpä, että se ei aiheuta juurikaan välttämättä potilaalle oireita. Ja joitakin vuosikymmeniä sitten, kun kuvantaminen erilaisissa yhteyksissä oli harvinaisempaa, niin nämä eivät jääneet kiinni ja usein se löydettiinkin sitten vähän myöhäisemmässä vaiheessa. Mutta sitä myöten, kun kuvantaminen on yleistynyt, niin sitä myöten on tullut tämmöinen munuaisten insidentalooma, että sehän on vähän tämmöinen sattuma löydös usein sitten se munuaissyöpä ja saadaan kiinni sen vuoksi usein myös sitä aika varhaisessa vaiheessa. Mutta tosiaan, jos se jotenkin oireilee, niin alun perin on ollut tämmöinen klassinen triadi, milloin munuaissyöpää pitäisi epäillä, on nimenomaan hematuria ja sitten tosiaan potilaalla voi olla munuaisseudussa kipua ja toisaalta sieltä voi joskus sitten palpoitua ihan massa, että se on se mihin Motzer aikanaan on perustanut sitten tämän diagnostiikan klassisen triadin. Mutta tosiaan vanhempien ihmisten tauti tämäkin, eli ei samalla lailla kuin joku kohdun kaulan syöpä niin on nuorten naisten tauti, niin tämä on vähän samalla tavalla kuin nämä muut käsitellyt syövät, niin iäkkäämpien tauti, eli suurin insidenssi siinä 65-69-vuotiailla. Ja jonkin verran tavallisempi miehillä kuin naisilla. Joo. Joo, ne insidenttaluomat tuntuu olevan, kun nykyään paljon kuvataan, niin muistaa, että meidänkin syöpäpotilaille niitä löytynyt ja niitä innostuneesti urologeille raportoitu, mutta ei he olekaan niin kiinnostuneet, tai usein niitä vaan sitten seurataan, jos ne on hyvin pieniä. Kyllä. Joo. Munuaissyövän elossaololuvut on parantunut, niin mistä se sitten johtuu? No varmastikin tästä juuri keskustelusta asiasta, eli ne saadaan kiinni varhaisemmassa vaiheessa. Se on toki ilman muuta se ensimmäinen. Munuaissyövän ongelmahan on juuri se, että se hyvin huonosti on vastannut perinteisille kemoterapioille, mutta nyt on alkanut tulla toki lääkkeitä myös sitten, joilla saadaan jonkin verran vastetta. Eli sekin toki parantaa, että sinne on tullut niitä uusia hoitokonsteja, eli se on se syy, minkä takia nämä, mitä me käytetään gynekologisissa syövissä, nämä perinteisemmät kemoterapiat, sytostaatit, niin eivät tosiaan tässä tehoa, ja sen takia siellä on ollut juuri tämä sytokiiniterapia, interferonit ja interleukinit käytössä. Mutta että tosiaan nämä uudet lääkkeet ovat siinäkin parantaneet myös sitten sitä, mutta toki varmasti tämä, että havaitaan aiemmin, niin on varmasti se oleellinen tekijä. Varmasti molemmat asiat. Täällä on sivulla 52 on tämmöinen taulukko 4, missä on niin kuin kuvailtu näitä levinneen munuaissyövän riskiä tai riskitekijöitä, riskiluokitusta, että mihin tämmöistä sitten käytetään, miksi tällainen on. Joo, arvoisa vastaväittäjä, tämä on juuri sen takia, että munuaissyöpä on aiemmin ollut vähän semmoinen, että ei oikein ole tiedetty, että miten se käyttäytyy, ja sen takia on luotu erilaisia riskimalleja, ja tämä on nyt sitten se viimeisin niin kuin mukautettu malli, mitä voidaan käyttää sitten sen potilaan riskin arviointia, toisaalta sitten myös siihen, että mistä hoidosta potilas hyötyisi eniten.
Eli ilmeisesti tämä ihan ohjaa sitä hoitoakin sitten. Kyllä, että ohjaa myös hoitoa. Minkälaisen riskilukeman saa, niin sen mukaan sitten. Joo. No, jos mietitään sitten niitä munuaissyövän hoidon kustannuksia, niin sivulla 56 niitä on käsitelty tässä katsauksessa, niin mistä ne oikein tulee ne munuaissyövän hoidon kulut sitten, että mikä siinä on kallista? Joo, arvoisa vastaväittäjä, tässä varmasti jos ajatellaan seurantaa suhteessa esimerkiksi kohtusyöpään ja munasarjasyöpään, niin hintaa varmasti tulee siitä, että munuaissyöpää seurataan tietokonetomografiatutkimuksin. Se on varmasti siellä seurantavaiheessa. Mutta toki huomioiden ilman muuta se, että leikkaushoito jälleen kerran maksaa ja totta kai sitten uudemmat käytetyt lääkehoidot niin maksaa. Eli kyllä siellä samoista vaiheista tulee niitä kustannuksia toki myös sitten kuin näissä muissa. Ja varmaan tosiaan näissä levinneissä sitten rupeaa olemaan niitä hyvinkin uusia lääkkeitä, jotka sitten nimenomaan on kalliita. Joo. No näissä osatoissa oli nämä interferoni alfa ja sunitidipi hoidot, mitä oli kuluja käsitelty, niin onko nämä potilaalle, onko ne parantavia hoitoja, kuinka paljon niistä on hyötyä? Arvoisa vastaväittäjä, jälleen kerran hyvä kysymys. Sunitinibi on jonkin verran parantanut jälleen sitä ennustetta kyllä. Ja sinänsä niin kuin totesin aiemmin, että munuaissyöpä muuten reagoi huonosti hoidoille. Eli siinä mielessä on tärkeää, että saadaan se varhaisessa vaiheessa kiinni, mutta että kyllähän levinneeseen munuaissyöpään sitten jossain vaiheessa kuolee. Mutta että saadaan kuitenkin sitä etenemisvapaata aikaa, siellä aiheutetaan aika pitkiäkin pätkiä itse asiassa sitten, mutta varsinkin toki näillä uusilla lääkkeillä enemmän, mutta sunitinibi on siellä edelleen, interferoni alfa on vähän niin kuin poistumassa sieltä, mutta sunitinibihän on edelleen kuitenkin ihan myös validi siellä edelleen. Kyllä sillä hyötyä potilaalle silloin saadaan. Selvä. Lähdetään sitten vähän katsomaan näitä osatöitä, joista ensimmäinenhän oli tämä, no itse asiassa tässä sivulla 59 on tämmöinen taulukko, missä näkyy mukavasti nämä osatyöt ja niiden potilaat ja asetelmat. Ja tämä ensimmäinen oli tosiaan tämä Tampereen robotti versus laparoskopia kohortti. Missä vaiheessa, onko väittelijä ollut mukana jo siinä vaiheessa, kun sitä on suunniteltu sitä prospektiivista keräystä vai tullut jossain vaiheessa matkan varrella? Arvoisa vastaväittäjä, kyllä olen tullut matkan varrella. Voin hyvin tämän tunnustaa, mutta siinä kohtaa, kun näitä kustannuksia on mietitty siinä tutkimusryhmässä, niin minä olen ollut sopiva henkilöstä tekemään, koska tosiaan siinä vaiheessa minulla oli jo julkaisuja näistä kustannustöistä. Joo. Niin silloin se oli ihan hyvä vaihtoehto. Eli oliko niin, että se kustannuspuoli ei ollut tavallaan siinä niin kuin vielä mukana siinä tavallaan ennen randomointia ajattelussa, tai miten sen, että onko se tullut hiukan jälkikäteen siihen mukaan? Itse asiassa ihan tarkalleen tutkimusasetelmasta en pysty vastaamaan. Varmasti jos halutaan tarkka vastaus, niin joko ohjaajani tai Minna Mäenpää voi tähän vastata paremmin, mutta kyllä se kustannus on ollut siellä alusta asti mukana myös, että kun tämmöinen asetelma tehdään, niin näin olen käsittänyt, että se on siellä ollut aika alusta asti. Pitää paikkansa. Joo. Kaikki ovat hereillä täällä. No, hyvä kohta testata. Joo. No, sivulla 64 tuloksissa on ensimmäisenä tosiaan tämän robottityön tulokset, ja täytyy sanoa, että tämä on nyt niin kuin hyvinkin niukka tämä, tai aika lyhyt tämä kappale näistä tuloksista, niin voisiko väitteille nyt kertoa, että mikä tämän työn päälöydös oli? Arvoisa vastaväittäjä, kappale on niin niukka, että se taulukko alkuperäisessä
julkaisussa kertoo tästä asiasta niin paljon selkeämmin kuin se, että mä olisin tähän ne kaikki asiat luetellut. Mutta ilman muuta itse pidän oleellisena löydöksenä sitä, että robottikirurgi on karkeasti noin 2000 euroa kalliimpi kuin perinteinen tähystyskirurgia. Ja se, minkä havaitsin, niin suurimmat oikeastaan ne poikkeamat sieltä löytyy ilman muuta siitä robottikonsolin niin kuin perustamiseen liittyvistä kustannuksista. Tampereella se on leasing-laite, niin siitä tulee kustannuksia, jotka pitää toki jyvittää sitten jokaiselle leikkaukselle. Ja toinen iso ero niissä kustannustekijöissä on se robottikirurgian instrumentaatio. Eli ne 4 erityisinstrumenttia, jotka niin sanotusti koodaavat itsensä inaktiiveiksi 10 leikkauksen jälkeen, niin nostavat niitä kustannuksia näissä. Eli periaatteessa monikäyttöiset instrumentit eivät ole kalliita, välinehuolto ei ole kallista, mutta kun lähdetään erityisinstrumentteihin ja erityismenetelmiin, niin ne maksavat. Eli se on minun mielestä tässä se keskeinen löydös. Joo. No, Lähteri on ilmeisesti hyvinkin niin kuin kerännyt kaiken tämän kustannusdatan, mitä tähän työhön liittyy, niin miten tämmöinen asia toimii TAYSissa, että onko esimerkiksi joku tämmöinen tietoallas, että onko näitä tietoja saatu hyvin rakenteellisina vai onko tämä vaatinut paljon niin kuin ihan tämmöistä käsityötäkin, näiden eri kustannusten kerääminen, miten sairaskertomus toimii? Arvoisa vastaaja, että kyllä tässä aika paljon taustalla myös käsityötä. Ilman muuta sairaalalla on kirjanpitojärjestelmä, on Ecomed, on Tableau-järjestelmä, josta saadaan suoraankin kyllä tietoja, mutta tällaisessa, kun puhutaan leikkaushoidosta ja siitä, että jos yksittäiseen leikkaukseen otetaan vaikkapa joku aivan erityisinstrumentti, esimerkiksi perinteisessä tähystysleikkauksessa otetaan energiainstrumentti, niin sehän ei näy siellä tämmöisessä niin kuin rutiinilaskutuksessa välttämättä. Ja sen vuoksi olen avannut siis joka ikisen näistä leikkauksen tavallaan tämmöisistä listoista, eli aina kun on tuotu yli 20 euroa maksava uusi instrumentti, niin se viivakoodataan leikkaussalissa ja sitten se rekisteröityy sinne tietokantaan. Ja kaikki nämä olen käynyt läpi ja kerännyt ihan käsipelillä. Sitten, koska halusin nimenomaan sitä tarkkaa tietoa tässä, niin aikatekijäisille muuttujille, niin olen tämmöisestä vuosilaskelmasta, missä on katsottu niin kuin nimenomaan klinikan kuluja, niin sieltä olen hakenut nimenomaan ne, että mikä niin kuin, tavallaan missäkin maksaa niin sanotusti. Ja sitten olen katsonut jokaisen tämmöisestä laajemmasta poolista sen, että mikä on meidän keskivertoleikkaus ja mikä siihen liittyvä keskivertokustannus sitten esimerkiksi vaikkapa anestesialääkärille. Ja sitten luonut näille tämmöisiä euro per minuutti kertoimia. Ja sitten jokaiselle potilaalle, joka tässä tutkimuksessa on, niin olen heille laskenut kaikki nämä aikakerrannaistekijät yksilöllisesti. Eli olen suhteuttanut kaikki aikasidonnaistekijät kunkin potilaan leikkauksen kestoon. Eli siinä mielessä ajattelisin, että ollaan aika täsmällisessä kustannuksessa niiden aikaliittyväisten tekijöiden suhteen. Entä nämä laboratoriokuvantamiset ja tämmöiset kulut, saiko ne edes jollain potilaslistalla suoraan jostakin vai? Arvoisa vastaväittäjä, nämä nimenomaan materiaalit, mitä kaivetaan, niin ne täytyy kyllä hyvin tarkalla kammalla ja haarukalla hakea, että löytää kaiken. Eli täytyy yhdistellä sekä sitä kirjanpitojärjestelmää että potilasasiakirjoja, että sieltä löytää, niin kuin, ja löytää sen niin kuin oikean päivämäärän, että okei, tuossa on tuon päivämäärän kustannus, mutta kyllä ne verrattain hyvin ne verikokeet ja niin kuin nämä kuvantamiset niin löytyy onneksi sieltä, että jotain sentään. Näinhän se usein on, että lopulta kuitenkin sitä käsityötä sitten tarvitaan, vaikka suoraankin jotain saadaan. No, tekikö väittelijä joku tietokannan näistä tai keräsikö joku Excel-pohjaisen? Miten tämä käytännössä meni? Tässä on hyvin paljon tietoa ollut kerättäväksi. Joo, kyllä siitä aika monta Exceliä löytyy ja erinäisiä. Ja silloin kun aikanaan Mäenpään Minä väitteli ja näytin sen Excel-määrän, niin kyllähän hieman ihmetteli sitä, että aina on näin monta erilaista. Ja kyllä siinä useampi lehti on siinä viimeisessä lopullisessa Excelissä, missä ne kaikki laskelmat sitten on koottu vielä yhteen. Ja aika monta erilaista laskelmaa siinäkin. No, minkälainen suhde väittelijällä on tilastotieteeseen? Sanoisin näin, että minulla on erittäin hyvä suhde tilastotieteilijään.
tiedä, kannattaako siitä puhua sitten enempää, mutta tässä oli, eli ilmeisesti näitä laskelmia on tehty niin kuin yhteistyössä statistikon kanssa, mutta väittelijä on itsekin niihin paljon osallistunut vai? Siis kaikki kustannuslaskelmat olen tehnyt itse. Ja yhdessä sitten tilastotieteilijän kanssa on mietitty juuri sitä ryhmiä, niitä eroja ja sitä analyysiä enemmän, että ne on tehty niin kuin yhteistyöllä sitten. Joo. Onko väittelijä käynyt jotain tämmöisiä tilastotieteen koulutuksia tämän projektin aikana? Kyllä, kyllä kovasti on yritetty tätäkin asiaa saada päähän, mutta täytyy sanoa, että matemaattinen lahjakkuus on tässä aavistuksen rajallinen. Joo. No, tuossa jo aikaisemmin puhuttiinkin niistä epäsuorista kustannuksista, että ilmeisesti te vähän niin kuin päädyitte, että ne ei ole kauhean merkittävät tässä tai ne ei ole sillä tavalla niin mukana tässä. Juuri tämä sairasloma-asia, mistä puhuttiin, että nämä on tietysti ehkä eläkeikäisiä paljon nämä potilaatkin vai? Kyllä, eli se oli se tulos, mihin tulimme, eli suurin osa kuitenkin on jo eläkeikäisiä, eli siinä mielessä sen tyyppiset yhteiskunnalliset kustannukset eivät ole kovin ratkaisevia. Mutta toisaalta se oleellinen asia monesti niissä yhteiskunnallisissa ja näissä epäsuorissa kustannuksissa on se, että niitä on erittäin vaikea jäljittää ja laskea luotettavasti. Että se taso, millä mennään niiden laskemiseen, niin se voi olla hyvin vaihteleva. Sitten todella täytyisi kyllä lähteä tekemään sitä laskentaa jo siinä tutkimuksen aikana nimenomaan. Sitten täytyisi miettiä nämä kustannustekijäisetkin asiat prospektiivisesti. No, minua kiinnitti huomiota se, että siellä laparoskopiaryhmässä oli energiainstrumentteja käytetty vain 15 kertaa, kun ne oli suurin piirtein 50 per ryhmä, eikö niin? Joo. Se on vissiin tämmöinen, onko tämä tämmöinen tamperelainen tapa, kun Turussa vaan suhautellaan aina uusi instrumentti auki vähän joka kerta? Arvoisa vastaväittäjä, nyt kun pomot eivät ole paikalla, niin kyllä se jossain määrin taitaa olla myös vähän tämmöinen tamperelainen tapa, että Kanta-Hämeen keskussairaalasta tulleena, niin alkuun mietiskelin hieman samaa, mutta täytyy sanoa, että kyllä täällä oppii leikkaamaan bipolaaripoltolla ja saksilla. Lähinnä mietin sitä, kun tässä on yhtenä löydöksenä ollut sitä nopeutta, että kun se robotti oli eikö niin nopeampi kuin perinteinen laparoskopia, mutta sitten taas laparoskopiassa ehkä ei käytetty niitä kaikkein nopeimpia instrumentteja, voiko näin ajatella? Arvoisa vastaväittäjä, itse asiassa mä kävin senkin aineiston kyllä läpi ja loppujen lopuksi sonosurk taisi olla se energiainstrumentti, mitä käytettiin, niin itse asiassa sillä ei ollut merkittävää ajallista eroa ainakaan tässä meidän aineistossa, mutta toki tämän asian suhteen niin meidän aineisto on niin pieni, että en lähtisi siitä vetämään johtopäätöksiä. Selvä. No sitten tässä on tämmöisiä asioita, kun on aina arvokasta, että on tämmöinen niin kuin real world ja prospektiivinen materiaali, mutta siihen totta kai aina liittyy tämmöisiä niin kuin ikään kuin selittelyitä, kun asiat ei aina mene, niin kuin etukäteen on suunniteltu, että esimerkiksi täällä oli tämmöinen, että yksi potilas oli randomoitu laparoskopiaryhmään, mutta sitten operatööri vaihtoi robottiin. Ja nämä tietysti sitten aina näissä kustannus- ja muissa laskelmissa jälkikäteen sitten mietityttää, että miten se sitten tapahtuu. Harmittiko? Arvoisa vastaväittäjä, sanoisin, että minua harmitti melkein yhtä paljon kuin primäärikokonaisuuden tekijää. Nyt tekisi mieli vielä kysyä, että oliko tämä nuorin erikoistuva vai ylilääkäri, joka tämän teidän randomoinnin sotki vai onko asia edes tiedossa? Arvoisa vastaväittäjä, erikoistuvat eivät ole tehneet näitä reikkausratkaisuja. Joo. No sitten jäin miettimään tätä, kun siellä oli myös pari potilasta, jotka oli siellä laparoskopiassa ja sitten oli todettu, että he ei ollut sopivia laparoskopia ja he menivät laparatomiaan ilmeisesti ja jäivät pois tästä kustannusaineistosta, näin siellä luki, niin onko väitteellä tiedossa, että miksi he ei sitten sopinut? Tai? Arvoisa vastaväittäjä, tähän en pysty tästä suoraan kädeltä nyt vastaamaan. Mä jäin vaan miettimään sitä, että kun sitä tavallaan hiukan siivottu, kun tämä oli alun perin randomoitu, että olisiko voinut ajatella, että heidät olisi ottanut mukaan siihen laparoskopiaryhmään ja verrattuna robottikustannuksiin. Varmasti tietyllä tavalla joo, että voidaan miettiä sitä, että onko se nyt sitten kuinka iso bias tässä, mutta ei se kyllä siinä ole niin vähäisen, että ei se kyllä ratkaisevasti tässä nyt sitten kuitenkaan tee siihen vaikutusta. Kuitenkin siellä on ne konvertoidut mukana siellä
laparoskopiaryhmässä, eikä nekään sitten loppujen lopuksi heilauttaneet niin paljon sitä porukkaa. Aivan, siellä oli, ja sitten se on tietysti, kun tämmöinen suht pieni materiaali, niin sitten on niinku tavallaan sattumaankin, että siellä oli, oliko robottiryhmässä joku tämmöinen fisteli uusintaleikkaus, mikä on kuitenkin harvinainen, mutta arvoisa vastaväittäjä, tässä todettiin jo sitten, kun statistikon kanssa tätä pohdimme, niin todettiin, että tämä ei ole normaali jakautuva. Sitten, että ne ei vääristä sitä tulosta niin merkittävästi. Samahan on, meillä on yksi potilas, joka päätyi embolisaatioon ja sen takia hänen heräämöaikansa on 16 tuntia suhteessa muilla, joilla oli pari tuntia. Niin toki sitten tämä tapa käsitellä näitä tuloksia, niin toki poistaa sieltä sitten tätä virhemarginaalia. Mutta nämä on juuri tämmöisiä, kun on tämmöinen niin kuin real world-tutkimus, niin kyllä. Mitä sitten täytyy miettiä, ja toisaalta on niin kuin arvokasta, että ne kaikki tapahtumat, ne on oikeasti tapahtunut. Joo. No sitten tässä diskussio-osuudessa liittyen tähän robottityöhön, sivulla 67 oli sitä, vai 66. No kuitenkin niin väittelijä on pohdiskellut, että miten, kun siellä tämä päälöydös oli se, että se robottikirurgia oli kalliimpaa, ja väittelijä oli sitten pohdiskellut, että miten sitä saataisiin ikään kuin edullisemmaksi, ja yksi oli tämä konsolin tehokas käyttö, eikö niin? Joo, kyllä. Miten väittelijä näkee, että voisiko kyllä ajattelisin näin, toki itse kun en leikkaa, niin pysty sanomaan nyt ihan semmoista varmaa siihen, mutta kyllä mä niin kuin ajattelisin näin, että kyllä robottikonsolilla pyritään tekemään mahdollisimman tehokkaasti töitä silloin, kun sitä käytetään. Mutta se, että välillä näemme meidän robottioperatöörit kello 2-3 aikaa lounaalla, ja sitten jos ajatellaan, että siitä alkaa vasta päivän toinen leikkaus, niin se, että siihen esimerkiksi ruvettaisiin niin kuin lisäämään kolmas leikkauspäivää, niin kyllä sit uskon, että siinä rupeaa sitten sitä virhemarginaaliakin tulemaan, jos ruvetaan rasittamaan liikaa sitä tiimiä. Ja toisaalta, jos ruvetaan lisäämään leikkausmäärää päivään, niin sitten täytyy miettiä toki sitä henkilöstöä, että sitten täytyy toisaalta kouluttaa lisää henkilökuntaa, että voidaan vaihtaa niitä vuoroja, että sitten meillä täytyy olla jo samalle päivälle useampi leikkaajakin, että sitten täytyy miettiä, että missä kohtaa sitten tulee nekin kustannusasiat sitten vasta, jos oikein laajasti lähdetään. Mutta toki se, että ilman muuta leikkausten kustannuksia parantaa aina se, että saliaika käytetään tehokkaasti. Sitten toinen, mitä väittelijä otti esiin, oli nämä instrumenttien käyttökerrat, että jos niitä sitten kuitenkin voisi käyttää yli sen 10 kertaa mahdollisesti tulevaisuudessa. Mikä se on väittelijän veikkaus? Tuleeko näin tapahtumaan pian? Arvoisa vastaväittäjä, ajattelisin näin, että Sunnyvale Inc. California Da Vinci kehittäjät, niin mä uskon, että he pitää aika tiukasti kiinni tästä monopolistaan tällä hetkellä, että ellei tule isompaa painosta. Tokihan nyt on tulossa robottikonsolilta tai ainakin jossain välissä on ollut useammallakin kehitteillä, mutta en usko, että ainakaan he tulevat tekemään tähän muutosta. Voihan se olla, että sitten kun tulee kilpailijoita, niin valmistuu nämä analyysit, että voi käyttää enemmän näitä. Kappas vaan. Joo. No, mennään eteenpäin ja tähän toiseen osatyöhön, mikä käsitteli siis munasarjasyöpää ja bevacizumabia. Ja kertoisiko väittelijät, minkälainen tutkimusasetelma tässä oli? Joo, arvoisa vastaväittäjä. Tämä oli, mä sanoisin, että näistä töistä tämä on tämä minun toinen niin kuin semmoinen oikein isosti, mihin olen ammentanut itseni. Me lähdettiin tosiaan katsomaan ihan meidän oman klinikan potilaita ja heidän hoitojen kustannuksia. Eli tosiaan katsottiin ihan konkreettisesti sitä, että mikä siinä heidän hoidossaan on maksanut, ja kävin kaikki potilasasiakirjat läpi ja kirjasin tiedonkeruun lomakkeelle heidän tietonsa ja kaikki käynnit, päivystyskäynnit, verikokeet, kuvantamiset, kaikki. Että lähdettiin hyvin tarkasti jälleen kerran kartoittamaan sitä, että mistä osatekijöistä sitten se syövän hoito siinä
tilanteessa koostuu. Toki kun kyseessä on vain yhden klinikan potilaat, niin toki otos jää silloin pieneksi, mutta jonkinlaista suuntaa antavaa asiaa. Tämän alkuperäisenä pohjana itse asiassa oli semmoinen kustannusmallinnus, joka oli tehty yhdessä lääkefirman kanssa, jota tavallaan lähdettiin testaamaan alun perin, mutta sitten toisaalta minun mielestäni tosielämä osoitti sen, että kustannusmallinnukset toimii niin kuin tiettyyn pisteeseen asti, mutta sitten kun lähdetään miettimään yksilöllisiä hoitoja, niin mitä kauemmas mennään siitä diagnoosihetkestä ja edetään niitä hoitoja, niin sitä monimutkaisemmaksi se kaavio muuttuu ja semmoinen arviointimallintaminen on vaikeampaa. Oliko teillä, niin kuin tässäkin varmaan on ollut paljon sitä käsityötä ja sairauskertomusten läpikäyntiä, niin oliko teillä alun perin jo kaikki nämä parametrit selvillä, että mitä kaikkea te lähdette vai kävikö sillä matkan varrella, että huomaa tai niin semmoistakin vielä pitäisi katsoa vai? Arvoisa vastaväittäjä, tässä kohtaa tuli hyödyksi se, että minä olin tätä käsityötä tehnyt jo silloin lääketieteen lisensiaatiotutkinnon aikana, että kyllä sillä oli semmoinen käsitys, että mitä parametreja tarvitaan ja toisaalta sitten niin kuin toisen ohjaajan kautta toki on näitä kustannustöitä tehty myös, että sitä kautta on tullut sellainen käsitys, että mitä parametreja kannattaa lähteä metsästämään. No tässähän oli potilaat, jotka sai bevacizumabia ja sitten toiset ei saanut, mutta he oli tietysti erilaisia potilaita sitten, että heitä ei voi sillä tavalla niin kuin verrata jotain tehoa tai muuta. Hiukan olisi mietin, että ihan tämmöisenä niin kuin datan kuvailuna ehkä olisi ollut ihan hauska nähdä joku taulukko, että oliko he eri-ikäisiä tai elikö toiset pidempään tai oliko teillä jossain vaiheessa semmoista? Arvoisa vastaväittäjä, itse asiassa meillä oli alun perin tästä asiasta taulukko, mutta siinä vaiheessa kun lähdettiin miettimään tätä julkaisua, niin tämä on sitten lopulta julkaistu letterinä, eli tämmöisenä niin sanotusti short communication, eli siinä kohtaa sitten piti vähentää sitä, että mitä siellä tuodaan esille. Toki ehkä jälkikäteen ajatellen tähän olisi toki voinut laittaa sitten niitä ei-julkaistuja tuloksia. Sitten ehkä se taulukko olisi ollut tässä kohtaa sitten mukavaa. Niin, tähän kirjan puolelle, niin. Totta niin. Eli se on näin jälkikäteen. Täytyy nyt se julkaisu tehdä tämmöisenä hyvin tiiviinä. Joo. Katsotaan kuitenkin myös sitten sieltä julkaisun puolelta nyt semmoinen kuin Table 1. Ja se on nyt niin kuin sivu 2, mutta kun siinä nyt on ihan tietysti, eli kun täällä kirjan lopussa on nämä julkaisut peräkkäin, niin se on nyt sivu 2. Kyllä, juuri näin. Joo, löysit. Joo. Joo. Niin jos tämän taulukon avulla, niin voisiko väitteelle nyt kertoa, että mikä siinä ovariokarsinoma potilaan hoidossa nyt oikein maksaa? Kiitos arvoisa vastaväittäjä. Tämä taulukko on ehkä sellainen, että se kaipaa vähän selitystä. Osittain tämä taulukko on tämän näköinen sen takia, että juurikin ymppäsimme tähän sitten tavallaan kaksi eri taulukkoa. Eli halusimme myös näyttää nuo bevacizumabin ensi ja sitten se second line tavallaan vielä erikseen niitä tuloksia. Eli tavallaan täältä vasemmasta reunasta lähtee juurikin kaikki potilaat, eli tässä on se kaikki, koko potilaskohortti, mikä me ollaan kerätty tai minkä minä olen kerännyt. Sitten on ne potilaat, jotka eivät saaneet bevacizumabia, ne 42 potilasta. Sen jälkeen tulee bevacizumabia saaneet 24 potilasta. Ja sen jälkeen on jaettu vielä viimeiseen kahteen sarakkeeseen sitten tämä bevacizumabiryhmä sen mukaan, että ovatko he saaneet sitä lääkitystä ensilinjassa vai sitten toisessa linjassa. No, mutta jos ajatellaan, mietin itsekin, että mikä tässä niin oikeastaan on oleellista tässä taulukosta, niin on varmasti se, että seuraa niitä mediaaneja. Eli niistä varsinaisesti kokonaissummista, jos verrataan vaikkapa ei-bevacizumabia ja bevacizumabiryhmää, niin voisi katsoa vaikka tuossa inpatient stay-kohdalla, että hetkonen, että ei-bevacizumabiryhmässä niin tämä rahamäärähän on korkeampi. Mutta sitten toisaalta täytyy muistaa, että siinä on ne 42 potilasta, kun toisessa ryhmässä on vain 24 potilasta. Ja silloin me päästään siihen, että se mediaani kertoo enemmän siitä, eli katsotaan sitä yksittäisen potilaan kustannusta. Ja tosiaan, niin kyllähän ilman muuta, jos katsotaan tuo keskimmäinen sarake bevacizumabiryhmä, niin kyllähän sieltä ilman muuta se varsinainen bevacizumabi hyppää
mediaanilla 44 000 niin sieltä esiin, ja toisaalta siinä prosenttilukema siinä vieressä kertoo, että 63% bevacizumab-ryhmän potilaiden hoitokustannuksista aiheutuu pelkästään siitä bevacizumabista. Jos puolestaan mietitään sitten, että no mikä maksaa, jos meillä ei ole sitten puolestaan tämmöistä kallista yksittäistä lääkettä, niin silloin voidaan mennä siihen kakkossarakkeeseen, missä ne ei-bevacizumab-potilaat, ja otetaan siellä nimenomaan tuo inpatient stay, jossa todetaan, että siellä se osastohoito muodostaa 44%. Eli voidaan niin kuin ajatella sitä, että joko maksaa se lääke, tai sitten seuraava yleensä, mikä maksaa, niin on osastohoito potilaiden hoidossa. Ne ajattelisin, että ovat semmoisia niin kuin tärkeimpiä asioita, mitä täältä voi nostaa ylös, jotka ovat myös sitten yhteneväisiä niin kuin aiemman kirjallisuuden kanssa. Kyllä. Toi kasvutekijätkin tähän taulukkoon tullut mukaan. Onko ne niin kuin tullut sairaalan sitten ilmeisesti vai? Arvoisa vastaväittäjä, niin mä olen tosiaan hakenut sen, että miten potilaille on kirjoitettu siis niin, ja sitten laskenut sitä kautta sen, että mikä on se annostelu ollut kullakin potilaalle. Ja toki siitä merkinnät ovat aavistuksen haastavia, koska aina ei löytynyt sitä, että koska se on lopetettu tai minkälainen se on ollut, mutta siinä käytin sitten ohjaajani asiantuntemusta ja kartoitin sitä, että mikä on se tavallinen niin kuin tavallaan protokolla, miten kasvutekijöitä käytetään. Ja sitten sen mukaan niin hain nimenomaan aina sen, mikä valmiste kullakin potilaalla oli ollut, niin farmakasta hain hinnan ja laskin yksittäisen piikin hinnan, ja sitä kautta sitten muodostuu nämä kasvutekijöiden hinnat. Aivan niin, että se on saatu kuitenkin sitä kautta hyvin laskettua lopulta. Joo. Voiko tämmöisessä retrospektiivisessä asetelmassa elämänlaatua mitenkään arvioida? No mä ajattelisin henkilökohtaisesti, että kyllä se aika haasteellista olisi yhtäkkiä tänne ympätä. Jos nyt jotakin haluaa, niin kuin jos haluaisi, niin voisihan toki katsoa sitä, että kuinka paljon keskeytetään hoitoa tai tehdään niitä annosreduktioita. Niin sitä kauttahan voisi miettiä sit sitä, että onko tullut potilaalle haittaa. Mutta jos ajatellaan varsinaisesti tämmöisen niin kuin elämänlaadun mittaamista, niin ei se kyllä oikein tälleen retrospektiivisesti onnistu. Niin. Tietysti ehkä joo, noiden annosreduktioiden lisäksi, että jos on paljon sairaalahoitoja, niin kyllä kertoo, mutta ei mitenkään suoraan kyllä. Kyllä, mutta toisaalta sitten sairaalahoito monesti kertoo, ei välttämättä, toki voi kertoa elämänlaadusta, mutta useimmiten se kertoo enemmän siitä taudin etenemisestä tai sitten ylipäätänsä siitä potilaan kunnosta. Että. No, sivulla 68 on... sillain väleihin, että ajattelisin näin, että ihan hyvässä linjassa, mutta toki sen niin kuin itse mietin tässä, että kun ei noudateta tiettyä tarkkaa tutkimusprotokollaa potilaan hoidossa tai olla nimenomaan semmoista jäykkää protokollaa, niin ilman muuta sitten tulee juuri sitä todellisen elämän tilannetta, että potilas tosiaan saattaa saada vain pari-kolme annosta bevacizumabia ja sitten se lopetetaan, koska todetaan, että ei kuulu jatkaa. No, mitä väittelijä sanoisi sen bevacizumabin kustannustehokkuudesta? Ehkä nyt ihan tämän oman tutkimuksen perusteella, mutta onko siitä muuten niin kuin... Joo, arvoisa vastaväittäjä ohjaajani itse asiassa kysyi minulta tätä täsmälleen samaa asiaa, kun kirjoitin tätä diskussiota kyseiseen artikkeliin. Ja kyllähän jos katsotaan pelkkää sitä summaa tavallaan, että miten... pystyy pyörittämään sitten kuitenkin näillä PFS:llä ja OS:llä sitä ICER:ää nimenomaan, niin kyllä mä niin kuin ajattelisin, että se potilas siitä hyötyy siinä määrin, että se on kuitenkin vielä kustannustehokasta.
jos varsinkin kun lähdetään vertaamaan näihin uusiin PARP-inhibiittoreihin, että kyllä vaikka niistä sitten se hyöty voi olla todella merkittävä, mutta kyllä ne on todella kalliita verrattuna kuitenkin sitten vielä näihin. Mutta tämä on niin vaikea kysymys sitten kuitenkin, kun aina halutaan hoitaa kuitenkin potilasta mahdollisimman hyvin. Joo. Mä en ajatellut tästä kolmososatyöstä nyt kauhean perusteellisesti kysellä, mutta tämä on niin kuin ajallisesti ensimmäinen, eikö niin, näistä, kyllä, näistä väittelijän osatöistä. Ja jos väittelijä nyt kertoisi, että mikä se oma rooli siinä jutussa oli. Arvoisa vastaväittäjä, tämä on itse asiassa tutkimus, joka nimenomaan lähtee ja pohjaa siihen minun syventävään työhöni. Eli olen ollut alusta asti tutkimusryhmän jäsenenä ja kerännyt sinne hyvin ison osan sitä pohjadataa, josta niitä mallinnuksia on lähdetty tekemään. Ja täällä hyvä ilme eturivissä, ei tulla. Niin sillä lailla olen ollut siellä alusta asti mukana ja minä olen ollut kuitenkin se, joka siellä primääristi on istunut alun perin kellarissa keräämässä arkistosta niitä tietoja. Ja sitten olen ollut myös mukana kirjoittamassa sitä artikkelia kyllä. No jos tämä on ikään kuin se, mistä kaikki alkoi ja ne syventävät ja muut, niin mitä väittelijä oppi tieteen tekemisestä tässä ensimmäisessä projektissa? Ainakin hän uskalsi jatkaa. Kyllä, ehkä opin eniten sen, että se tietojen keruu on ihan hemmetin hankalaa, koska ihan vaan pelkästään se, että niin yksinkertainen asia kuin diagnoosipäivämäärä, niin se on itse asiassa todella vaikea löytää potilasasiakirjoista, koska se täytyy miettiä, että onko se kohta, kun mennään potilaan vatsaan ja joku toteaa, että täällä on syöpä, vai onko se kohta, kun patologi sanoo, että tämä on syöpä, vai onko se kohta, kun epäillään syöpää, mutta ei tehdä mitään muuta, koska ajatellaan, että potilas on liian huonossa kunnossa, niin se on erittäin haasteellista kerätä eksakteja tietoja. Joo. Mennään sitten eteenpäin tähän osatyöhön 4, joka käsitteli sitten sunitidipiä tässä levinneessä munuaissyövässä. Kertoisiko väittelijä, mikä tämän tutkimuksen asetelma on? Tässä tosiaan on otettu potilaan tutkimukseen ihan sillä vain, että potilaan piti olla kelvollinen saamaan sunitinibihoitoa ja potilas allekirjoitti suostumuksen. Eli tässä ei ollut oikeastaan mitään muuta perustetta, että se toteutettiin sitten seurantatutkimuksena ja potilaiden elämänlaatua on arvioitu, että tämähän on niin kuin näistä ehkä sellainen moninaisimmin arvioitu sitten taas tai monelta aspektilta arvioitu tutkimus. Kustannukset tässäkin on laskettu jälkikäteen. Eli siinä mielessä kustannuksia on vaikea sitä kokonaiskustannusta toki tietää ennen kuin sitten tavallaan tulee se deadline niin sanotusti vastaan, tai se viimeinen päivämäärä, follow-up day. Mutta tässä niin kuin se tutkimusasetelma ei ole millään tavalla vaikuttanut potilaan hoitoon, eli tämä on täysin seurantatutkimus. Joo. Mutta tässä tosiaan tämä elämänlaatu sitten ollut mukana eri lailla kuin näissä muissa. Tässä oli 5 sairaalaa mukana, niin miten se sitten käytännössä tämä datan keruu 5 eri paikasta onnistui? Käytännössä tässä on täytetty tosiaan potilaista niitä papereita siinä tutkimuksen aikana, niin sitä kautta se tiedonkeruu toki on helpompaa ja sitten niitä lähetellään edestakaisin. Tai käytännössä tässä sitten Purmosen Timo on ollut se, joka on koonnut sitten sen aineiston niin kuin tietokantaan tavallaan sitten. Joo. No, oliko teidän tutkimusryhmä enemmän semmoinen, joka vaan meilaili, vai oliko teillä jotain kokouksia säännöllisiä tai miten tiivistämä? Siinä on ollut myös ihan, tai olen tosiaan ollut myös kokouksissa ihan tutkimusryhmän kanssa, kun on mietitty näitä ja kun on suunniteltu näitä ja mietitty, että missä mennään ja näin edelleen ja miten etenee. Joo. Tämä tämmöinen prospektinen työ, tämähän oli rekisteröity sieltä clinicaltrials.covissakin. Onko väittelijä ollut jotenkin mukana tämmöisissä rekisteröinti- tai tämmöisissä hallintohommissa? Arvoisa vastaväittäjä, tässä kohtaa en ole ollut siinä, että en ole ollut. Se on ehkä se oleellinen vastaus. Joo. No katsotaan nyt tähän työhön liittyen sitä figurea 2, joka on sitten sivulla 5560, eli taas siellä itse jutun puolella lopussa. Ja
Voisiko väittelijä nyt kertoa, että miten tätä kuvaajaa nyt luetaan? Ja joo, tässä on arvoisa vastaväittäjä. Eli tässä tosiaan tässä kuvassa 2 on nimenomaan kyse elämänlaatumittarista 15D. Eli 15D tarkoittaa niin kuin 15 dimensiota eli ulottuvuutta. Eli tämä on kysely, jossa potilas vastaa aina jokaisessa kohdassa täällä. Eli on baselineissa, eli siinä kun on tilanne aloitettu. Ja sitten on ensimmäisen syklin lopussa ja sitten toisen syklin alussa, eli tavallaan ensimmäisen ja toisen syklin välisen tauon jälkeen on tavallaan niin kuin tarkistettu jälleen elämänlaatu. Ja tosiaan potilas vastaa samaan kyselyyn joka kerta, ja tämän kyselyn perusteella pystytään antamaan potilaalle tämmöinen pisteytys, eli se konkreettisesti antaa potilaalle niin kuin lukeman niin sanotusti, ja se lukema on niin kuin vertailukelpoinen tässä. Ja sitä kautta pystytään sitten muodostamaan tämmöinen graafi, ja nimenomaan tässä on verrattu nimenomaan ikä ja sukupuoli niin kuin standardoituun normaaliväestöön, jolla ei ole sitten sairautta. Ja näin ollen pystytään näkemään se, että minkälaisia muutoksia suhteessa sitten on näissä eri parametreissä sitten tämän hoidon aikana. Joo. No mitäs sille elämänlaadulle sitten tapahtui hoidon aikana? No tämä on erittäin mielenkiintoinen kysymys, eli kyllähän niin kuin pääasiassa jonkin verran se hoito laskee elämänlaatua, mutta toisaalta tässä oli todettavissa, että näillä potilailla oli se elämänlaatu oli jo alun perin heikompi kuin sitten tällä vertailuväestöllä tavallaan, eli siellä oli jo lähtökohta, liekö se sitten ollut se pelkkä syöpädiagnoosi, joka vaikuttaa jo siihen elämänlaatuun, mutta laskee jonkin verran joillakin aspekteilla, mutta sitten toisaalta pystyttiin toteamaan, että kun potilailla oli ollut se tauko, niin sitten taas puolestaan elämänlaatu oli parantunut. Se ei niin kuin, radikaalisti kuitenkaan se ei muunnellut tässä, että ei siinä mitään aivan radikaalia muutoksia tullut, mutta jonkin verran toki. Joo, selvä. Sitten mennään tähän diskussio-osuuteen. Väittelijä oli täällä ansiokkaasti pohtinut näitä kustannuksia eri syövissä ja omia tuloksia. Ja sitten täällä oli erikseen vielä tämmöinen Wider Aspects-kappale näistä syövähoidon kustannuksista. Ja täällä sivulla, hetkinen. Niin, täällä Wider Aspects-sivulla 73 väittelijä on pohtinut, että mitä keinoja voisi olla niin kuin alentaa tai välttää näitä korkeita kustannuksia. Mitä semmoisia voisi olla? Joo, arvoisa vastaväittäjä, tämä kappale itse asiassa syntyi siitä, kun luin kaikkia näitä tutkimuksia ja mietin, että näitäkin asioita pitäisi saada sanottua jossakin, ja sen myötä syntyi tämä kappale, jonka alkuperäinen otsikko oli Just a Thought, että semmoisia niin kuin ajatuksia, mitä putkahteli. Ilman muuta niin kuin semmoisia asioita, mitä syövähoidossa voidaan niin kuin miettiä, niin on juuri se, että voidaanko miettiä esimerkiksi sitä seurantaa, onko siinä konsteja lähteä miettimään juuri sitä enemmän oireperustaista seurantaa sen sijaan, että potilas aina orjallisesti käy poliklinikalla, vai onko juuri käytössä esimerkiksi tämmöinen Noona-järjestelmä tai tämmöinen soittoperusteinen järjestelmä. Toisaalta sitten just se, että mietitään aina sitä, että mikä on niin kuin juuri kullekin potilaalle se oikea hoito toki, eli pystytään välttämään sitä, että potilaan tarvitsisi esimerkiksi olla sairaalassa hoitojen sivuvaikutusten takia, eli kartoitetaan sitä, että mikä on kunkin potilaan kunto, ja sitä kautta rakennetaan se yksilöllinen hoito, ja aina mietitään sitä, että tarviiko tämä kombinaatio vai riittääkö monoterapia, että mikä on niin kuin se, mitä potilas konkreettisesti tarvii, eli mistä kukin potilas todellisuudessa hyötyy. Ja toki se, että pyritään juuri siihen, niin kuin, että potilas saa oikeasti sitten sen hyödyn siitä hoidosta, mikä hänelle aloitetaan, eli mietitään se tehokas hoito, toisaalta joka aiheuttaisi mahdollisimman vähän haittaa. Eli
juurikin optimoidaan niitä hoitoja. Mutta juuri se, mitä aiemmin keskusteltiin, niin ilman muuta ne järjestelmät, millä potilaalla on suora kontakti, niin on toki keinoja niin kuin vähentää juuri niitä päivystyksellisiä kustannuksia ja tämmöiset, että potilas ohjautuisi heti oikeaan paikkaan. Ja muutenkin semmoinen potilaiden kohdalla, kun he varsinkin kaipaavat juuri sitä, että on joku paikka, mihin he voivat ottaa yhteyttä, niin se vähentää myös sitä ahdistusta siitä sairaudesta, joka saattaa myös vähentää sitä sairaala esimerkiksi jaksojen tarvetta. Mutta toisaalta sitten se, mikä tässä on jonkin verran jäänyt keskustelematta, mitä mietin, että liitänkö sen tuohon lektioon, niin eri valtioillahan on lääkeyhtiöiden kanssa sitten erilaisia niin kuin sopimuksia näistä uusien lääkkeiden hinnoista. Ja Amerikkahan on yksi paikka, missä kaikki maksaa vähän enemmän juurikin. Eli just ne kansalliset sopimukset, mitä on, että pystytäänkö neuvottelemaan joku oma sopimus, jolla saadaan sit sitä hintaa alas. Mutta ilman muuta juuri se toisaalta, mitä jään tässä miettimään, mikä tässä ei lue, niin on juuri se lääkkeiden kehityksen kustannusten läpinäkyvyys. Ja se, että se media-arvo olisi siellä vähäisempi, että vaan sen takia, että lääke hoitaa syöpää, niin se, että se ei siltä tarvitse kalliimpaa hintalappua kuin vaan, että jos se hoitaa päänsärkyä. Että ne olisi todellisia ne lääkkeiden hinnat. Että tämmöisiä asioita mä ajattelisin. No, nykyään tutkijalle on tärkeitä myös tämmöiset mediataidot ja tiedottaminen yleisölle. Mä en tiedä, onko Aamulehdellä semmoista tapaa, että siellä julkaistaisiin aina juttu, että kun on joku väitös, mutta nyt jos väittelijä itse ajattelee tätä omaa väitöskirjansa, niin minkälaisella otsikolla tai tyylillä hän haluaisi, mikä olisi semmoinen yleisölle sanottava asia, mikä tässä on löydös? Arvoisa vastaväittäjä, Aamulehden käytännöistä en tiedä, koska se on hyvin klinikkamme boikotissa, koska kohtelee taustia hyvin epäjohdonmukaisesti ja epäsuotuisesti. Mutta mä ajattelisin, että se oleellinen viesti on tässä juuri se, että on tärkeää kartoittaa syövän hoidon osatekijöitä, että voidaan miettiä, mihin osatekijöihin voidaan vaikuttaa, että saadaan pohdittua sitä, juuri sitä kustannustehokkuutta syövän hoitoon. Joo. No nyt tämän kirjan tekemisestä viisaampana ja näiden projektien jälkeen, niin onko joku semmoinen, mitä väittelijä olisi tehnyt toisin nyt näillä tiedoilla, mitä nyt on? Arvoisa vastaväittäjä, ainoa ehkä, mikä jäi tuolla houkuttelemaan silloin yhdessä vaiheessa, kun tuota robottityötä tehtiin, niin oli se, että olisi ollut mielenkiintoista laskea myös sitten paraartaalioperaation kustannus. Eli olisi ollut mielenkiintoista sitä lähteä vertaamaan, että kuinka paljon se kustannus muuttuu, kun lisätäänkin se paraartaali lymfadenektomia siihen leikkauskokonaisuuteen, koska meillähän Tampereella ei tehdä sitä oikeastaan perinteisellä tähystyskirurgialla ollenkaan. Ja silloin kuulin huhuja, en tiedä pitääkö se paikkaansa, mutta että Oulussa leikattiin kuitenkin perinteisellä ja siihen saattaa mennä koko päivä, kun leikataan perinteisellä tähystyskirurgialla, niin itse siinä leikin laskelmilla ja totesin, että jos koko päivä leikataan perinteisellä tähystyskirurgialla, niin se alkaa lähentelemään robottikirurgian hintaa. Eli se olisi ollut semmoinen niin kuin ehkä mielenkiintoinen lisäaspekti saada tähän, mutta sanotaanko näin, että ehkä sitten, jos lähtisin näitä tällaisia tekemään, niin ehkä tekisin rinnakkain useamman, koska aina se tutkimuksen tekemisen lähteminen vaatii aina sen, että mitenkäs tämä tehtiinkään ja mistäs minä sainkaan tämän tiedon. Ja sen palauttaminen mieleen on aina aika uuvuttavaa, niin sitten, että niitä olisi rinnakkain useampi, niin voisi olla tehokasta. No, minkälaisia suunnitelmia väittelijällä on tulevaisuudessa? Onko uusia projekteja tai näiden jotain jatkoja mielessä? Arvoisa vastaväittäjä, minä en aio tehdä tutkimusta ainakaan vuoteen. Ajattelin keskittyä tällä hetkellä opettamiseen ja oppimateriaalin luomiseen, ja sitten kun se inspiraatio iskee, niin sitten lähdetään miettimään tätä asiaa jälleen. Se voi siitä yhtäkkiä muuttua. Sitä ei tiedä. No, nyt kun väittelijällä on hyvin paljon kokemusta tämmöiseen kustannus- ja muun laskentaan, niin lopuksi kysyisin vielä tämmöisen nyt, että jos tässä suunniteltaisiin nyt ihan uutta tutkimusta, kun meillä on nyt tosiaan viime viikolla tullut tämmöinen lisäpotilasryhmä, eli paljon enemmän suomalaisia potilaita rupeaa saamaan PARP-inhibiittoreita jatkossa, ja
jos haluttaisiin jotenkin nyt tämmöisessä real life -tilanteessa miettiä, että mitä ne kustannukset oikeasti on tai miten se menee, niin miten se väittelijä lähtisi semmoista miettimään? Haaveissa olisi se, että pystyttäisiin luomaan helppo tietokanta, joka pystyisi potilasasiakirjoista suoraan jotenkin imasemaan käynnit, päivystyskäynnit, radiologiset tutkimukset, mahdolliset hoidon komplikaatioihin liittyvät leikkaukset. Että tavallaan se lähtisi heti sieltä rakentumaan se tietokanta, että saataisiin niinku reaaliaikaista tietoa siitä, niin kuin, mitä palveluita tavallaan se potilas käyttää siinä hoidon ohella. Ja haluaisin kovasti jotenkin liittää siihen myös sitten e-reseptikäytänteet sen, että saisi sieltä kipulääkkeiden käytön, muiden lääkkeiden käytön, valkosavukasvutakin, kaikki mahdolliset, mitkä nyt niin kuin tavallaan syövän hoitoon liittyy, niin pystyisi jotenkin sieltä korvamerkitsemään ne, ja ne siirtyisi automaattisesti, jolloin pystyttäisiin saamaan niin kuin hyvinkin eksaktia dataa siitä, että mitä se todellisuus on. Mutta että se oleellinen varmaan olisi se, että jotenkin, että siitä tulisi hyödyllinen, niin se pitäisi olla niin kuin helppo sen datan keruun, että sitä mahdollisesti sitten kliinikko jaksaisi osallistua siihen tutkimukseen. Miten se elämänlaatu, olisiko sitä? Ilman muuta elämänlaatu, varsinkin näillä uusilla, totta kai, että saataisiin silloin laskettua niitä kvaleja myös sitten. Että kyllähän... Sekin voisi ehkä onnistua näiden Noona ja muiden kautta. Kyllä, ilman muuta. Kyllä, ilman muuta. Arvoisa Kustos, olen nyt saanut väitöskirjan suullisen tarkastuksen päätöksen ja olen valmis lukemaan hahmotelman Tampereen yliopiston lääketieteen ja terveysteknologian tiedekuntaan annettavasta lausunnosta. Tampereen yliopiston määräämänä vastaväitteenä tulen antamaan pääpiirteissään seuraavan lausunnon. Lääketieteen lisensiaatti Riikka-Liisa Vuorisen väitöskirjatyössä on tutkittu laaja-alaisesti syöpähoitojen kustannuksia. Tutkimus koostuu kahdesta prospektiivisesta ja kahdesta retrospektiivisestä analyysistä. Työssä numero 3 on myös mallinnettu tulevia kustannuksia. On arvokasta, että osatyöt valoittavat syövänhoidon kustannuksia eri näkökulmista, käsittäen sekä leikkaus- että lääkehoidon kustannuksia ja kolmen erityyppisen syövän, kohtusyövän, munasarjasyövän ja munuaissyövän hoitoa. Erilaisista lähtökohdista huolimatta osatyöt muodostuvat hyvän kokonaisuuden. Aineistot ovat soveltuvia tutkimusaiheiden selvittämiseen ja käytetyt menetelmät ovat yleisesti hyväksyttyjä standardoituja menetelmiä. Kaikki 4 työtä on julkaistu arvostetuissa kansainvälisissä julkaisusarjoissa. Väittelijän osuustöiden suorittamisessa on kiistaton. Hän on ensimmäisenä kirjoittajana ensimmäisessä, toisessa ja 4. osatyössä ja hänellä on ollut selkeä oma rooli 3. osatyön suorittamisessa. Ensimmäisessä osatyössä on käytetty Taussin vuosina 2010-2013 kerättyä prospektiivista aineistoa. Työssä verrattiin robottiavusteisia avutteista ja perinteistä laparoskopiaa. Väittelijä on kerännyt kustannuksiin liittyvät tiedot sairaalajärjestelmistä ja tehnyt kustannuslaskelmat ja tilastoanalyysit yhdessä statistikon kanssa. Robottikirurgian suuremmat kustannukset selittyivät suurelta osin leikkausrobotin suurella hankintahinnalla ja sen kuoletuksella. Toisessa osatyössä oli mukana 75 Taussissa hoidettua munasarjasyöpäpotilasta ja väittelijä on kerännyt itse kaiken potilasaineiston ja laskelmiin liittyvän aineiston sekä toteuttanut laskelmat. Yksittäisen potilaan hoidon hinta vaihteli dramaattisesti sen mukaan, aloitettiinko potilaalle bevacizumab-hoito vai ei. Bevacizumab yksinään muodosti lähes puolet kaikkien potilaiden hoitokustannuksista. Kolmannessa osatyössä väittelijä on kerännyt suuren osan aineistosta ja mallintamiseen liittyvästä pohjatiedosta, osallistunut tutkimuksen suunnitteluun ja aineiston analysoimiseen. Samoja menetelmiä, joilla tässä on tutkittu interferoni alfan hoidon kustannuksia, voidaan hyödyntää arvioitu tässä uudempien hoitojen kustannusjakaumaa. 4. osatyö käsittelee ensilinjan sunitinibihoidon kustannuksia levinneessä munuaissyövässä. Aine on kerätty prospektiivisesti 5 suomalaisesta yliopisto- ja keskussairaalasta. Väittelijä on osallistunut tutkimuksen suunnitteluun osana tutkimusryhmää, aineiston keruulliseen analysoimiseen yhdessä muiden tutkijoiden kanssa ja on artikkelin pääkirjoittaja.
prospektiivisessa asetelmassa päästiin tutkimaan myös elämänlaatua hoidon aikana. Väitöskirja on jaoteltu ja otsikoitu hyvin ja teksti on kauttaaltaan selkeä. Kirjallisuuskatsaus on kattava, mutta olisi voinut sisältää hiukan enemmän kuvia ja taulukoita. Sekä kirjallisuuskatsaus että pohdintaosa osoittavat, että väittelijä tuntee hyvin alan kirjallisuuden. Tulokset on esitetty selkeästi ja systemaattisesti. Pohdinta on kirjoitettu huolellisesti, eikä se sisällä liian pitkälle meneviä johtopäätöksiä. Lopun Wider Aspects-kappaleessa on ansiokkaasti pohdittu kustannusten merkitystä ja myös kliinisen lääkärin työn antama kokemus näkyy pohdinnassa. Väitöstilaisuudessa Riikka-Liisa Vuorinen on osoittanut tuntemansa hyvin tutkimusaiheensa ja pystymänsä keskustelemaan laaja-alaisesti syöpähoitojen kustannuksista. Hän on puolustanut näkökantojaan ansiokkaasti ja tehnyt kriittisiä perusteltuja johtopäätöksiä tutkimustuloksista. Arvoisa kustos, tulen suosittelemaan Tampereen yliopistolle lääketieteen lisensiaatti Riikka-Liisa Vuorisen väitöskirjaksi aiotun työn hyväksymistä akateemiseksi opinnäytteeksi lääketieteen tohtorin tutkintoa varten. Kiitos arvoisa vastaväittäjä kauniista sanoista. Tämän jälkeen kehotan niitä arvoisia läsnäolijoita, joilla on jotakin muistuttamista väitöskirjaani vastaan tai haluavat sen johdosta esittää kysymyksiä pyytämään puheenvuoron arvon kustokselta. Ei taida käsiä nousta. Väitöstilaisuus on päättynyt.